Alrighty. Herra Jumala, oliko tämä mun soundi ihan ok edelleen oli? Oh, kyllä me aloitetaan nyt. Noin, Original Cast episode number 13. Hei, jakson alussa haluan heti ilmoittaa, että rakkaat ihmiset, seuratkaa. Nyt mä osaan tämän ottaa. Renne, laittakaa Renne seurantaa. Laittakaa Toni seurantaa. Ja laittakaa Jani seurantaa. Nyt te meni oikein. Nyt mä saan ihan varmasti oikein. Eikä Instagram näkyy ruudulla, laittakaa nämä herrasmiehet seurantaa, supporttakaa heitä. Ja jos haluatte esittää esimerkiksi kysymyksiä meille tähän seuraavaan jaksoon, niin heitä tänne YouTube-kommenttikenttään kyssäreitä tulemaan, niin me mahdollisesti vastataan sitten seuraavassa jaksossa. Pidemmittä puhetta, eikä aloita podcasti. Ja Toni, miten voit, miten käsi voi, miten olet voinut tässä? Punaisesti voi, että... Käsi on kipsissä ja se on leikattu vielä viikon verran, se on tuossa kipsissä ja kyllähän se kippeen välillä on. Ja tässähän se ruikkas vielä tuon korona samaan pakettiin, niin voisi sanoa, että niin paskaa tulee tuulettimesta. Korona. Joka ilmasuunnassa, mutta niin huomenna vapaudun karanteenista ja ajattelin kyllä mennä kuntosalille harjoittelemaan. Pätkäisikö mulla vai pätkäisikö kaikilla? Tonista ei nyt kuulu mitään. Toimii. Okei, pieni pätkäisy. No korona oli. Mikä se selkäkipuongelma sulla oli? Mä näin joku postauksen sulla somessa, että sulla oli selkäkipeä. Joo, siis se oli varmaan kovin oire tuossa, että tuossa niin kuin sanotaan, että häntäluun yläpuolta ihan tuonne alaselkä lantio niin kuin korkeudella, niin aivan jumalattomia selkäkipuun niin kuin kohtauksia muutama päivässä, että pisti aikuisen miehen niin kuin vaikeroimaan ääneen, että ne oli niin kuin tosi rajuja. Ja sitten ne lähettikin kotisairaanhoito, sitten lähetti sanoa, että pitää mennä kyllä niin lääkärin juttu sille noista, ja eihän siellä kaikki arvot ihan ok, selittämätöntä, mutta sitten yhtäkkiä loppuja eikä enää tullutkaan niitä, että niin varmasti tuo joku moni laitto viestiäkin, että koronaan liittyviä että on ollut itsellään kanssa ja niin ei ollut kyllä mietoja. Joo. Kyllä mä sen sanon, että Toni on sellainen kaveri, että se ihan niinku pienestä kivusta valita, niin se varmaan sit oikeasti sattunutkin. Et se ne oli kyllä oikeasti, varsinkin jos se alkoi keskellä yötä, niin kyllähän sitä kun yhtäkkiä niinku herät semmoisen kippun, kun pesäpallomailla on lyöty tuohon alaselkä, että se ei ollut niin kuin asento riippuvainen ollenkaan se kipu, että se oli ihan sama missä asennossa oli, niin mulla lähti pari kertaa, niin särkylääkkeet otin naamaan, mutta ne särkylääkkeet ei kuitenkaan toimi niin kuin minuutissa eikä kahdessa, niin suurin piirtein heti kun otin särkylääkkeen naamaan, niin menin sohvalle niin kuin kylelle ja yritin kestää sitä, niin ihan saman tien oli alkanut niin kuin kuorsaus pari kertaa, että niin siitä lähti niin kuin tajuun. Ihan siihen, niin kuin, siihen kipuun, että en niin kuin oikein muuta selitystä sille keksi. Että. No toivottavasti ei tule takaisin. Kuulostaa aika vähän huolestuttavalle kuitenkin, vaikka nyt terveys näyttää olla kunnossa näin. Niin. Joo, siis ei siinä ollut niin kuin mitään. Kaikki kotisairaanhoito tosissaan, ne otti kaikki kusitestit sun muut, että niin katsovat, että onko sitten munuaisentsyymejä, mitä tuolla kuseeseessa. Kaikki oli ihan siististi puhtaat kaikki, ja sitten sairaalassa totta kai kaikki verenpaineet ja EKG, sun muuten kaikki ihan täysin kunnossa. Hei, tässä päästäänkin hyvä aiheessa. Mä kysyn Janilta seuraavaksi syöpäjutusta, mutta mä kerron oman pikku tarinan. Rennekin voi miettiä, jos keksi jotain vastaavaa, että onko ollut mitään semmoisia terveydellisiä, niin kuin, että oho, nyt on käynyt jotain, koska mulla kävi, tää oli, ootas nyt, en tiedä, oliko ennen vai ehkä jälkeen mun ekojen kisojen tai jotain. Vuosia sitten, anyway, vanhassa elämässä. Mä menin kuselle, mä seisten kusin himassa, ihan punaista verta tuli vaan sieltä. Sama väri kuin Tonin paita, ihan paksua verta vaan tuli nupista. Mä katoin vaan sieltä se 20 sekkaa, kun lorisi, vaan mä katsoin, ei vitu. Oli vaan sieltä, alkoi se niin vähän kalpeeksi menee, ei saatana. Sitten ajattelin, että nyt on mennyt munuaiset tai jotain, tiedätkö, roinasta ja näin. Mä menin kävelle vessasta ulos. Ex-vaimosin pakkali kamoja mökille, oli lähdössä, ja mä vaan sanoin, että lopeta pakkaaminen. Se on, mitä? Miksi?
mä kuusin just, että verta vie mut sairaalaan, niin kuin, että nyt mennään. Siinä mentiin sairaalaan, mä otin siellä uudet kuusi testit, kuusin taas vertapurkkiin. Nyt tuli vähän vähemmän verta, että siinä puoli tuli ehkä kuusta jopa. Ja, sit mä kävin varmaan viikon ajan testeissä, siis mut tsekattiin ihan kaikki. Mut otettiin verta varmaan 6 kertaa. Ja munuaiset ultrattiin, magneettikuvattiin ja pistettiin varjoaineet ja kaikki tsekattiin, koko terveys. Mulla oli erittäin paha virtsatien tulehdus, joka on tosi harvinaista vielä miehellä. Ja lääkärikin sanoi, että ei ne oikein tiedä, mistä tolleen voi tulla, enkä mäkään tiedä, että se oli vaan niin kuin 1/10 000, 1/100 000 ja antibiooteilla se meni veke. Mutta silloin mä viikon ajan mietin, että ei vitsi, että nyt taitaa ehkä kehonrakennusta eteen, mutta ei, ihan vaan. Se oli vaan, ja mä sanoin, että mulla meni monta kuukautta sen jälkeen, kun mä menin seisten kuselle johonkin. Ne oli aina sellainen, että tiedättekö, se oli vähän iljettävä kokemus, että kun kuset vaan paksuu verta, niin kuukauden kahden ajan sen jälkeen oli vielä että no, katsotaan mitä tulee ulos vähän, että ja aina aiku tarkkailla sitä virtsaa aika paljon sen jälkeen. Mutta Jani, miten sulla, mistä sä edes tiesit, että sulla oli semmoinen syöpä? En mä sitä tiennytkään. Se oli 2000, hetkinen, mä en sen enää muista, 2017 keväällä, niin mä olin vetämään sitten ihan vaan niin kuin kesäkuntoon. Ja mä diettasin, ja sitten seläs rupesi näkymään semmoinen niin kuin patti. Ja mullahan on niin kuin kyljessä rasvapatteja ja niin jossain muuallakin selä, niin mä ajattelin, että ehkä se on sellainen. Mutta sitten mä vaan kiristyin ja se patti tuli vaan enemmän näkyviin. Ja se oli ihan semmoinen kivikova. No me sitten Jennin kanssa fiksuna mietittiin, että me lämmitetään huppineula ja koetaan puhkaista se. Mä en se neula edes uponnut siihen. Ja sitten mä varasin työterveyteen ajan. Ja se leikattiin niinku paikallispuudutuksella. Ihan tämmöinen päiväkirurginen toimenpide. Ja siinä vaiheessa se äijä, ketä se leikkasi, niin se sanoi jo heti, että ei, tämä on ihan joku kystavaa, että ei tässä niinku mitään ihmeellistä on, että hän nappasi sen pojeesi ja lyödä siihen muutama tikki ja ei muuta kuin ylihuomen takaisin töihin. Mutta kun me ruvettiin sitä leikkaamaan, niin sillä meni ensinnäkin 2 kirurgisakset poikki. Se oli niin sitkeä. Ja sitten se äijä oli vähän jo sillä tavalla, että ei hätää, että meni joka tapauksessa patologia, mutta ehkä tässä on jotain muutakin. Aika paksu tämä klimppi, mikä tämä seläs on. Niin näki hänen ilmeistäkin, että ei ehkä ollutkaan kystä. Ja mä muistan sen vielä, niin kuin mutui ihan sairaan paha olo siihen, kun se leikkaus kesti. Sen piti kestää muutaman minuutin, mutta olisiko mä ollut siinä 45 minuuttia, kun se kamppaili sen kanssa, että se pois sieltä. Niin pistettiin jo vähän, tiedätkö, kylmää tyynyä ja kaikki. Mä olin aivan kalpea. Sitten mä kysyinkin, että valuuko mun se verta pahasti, niin sitten se äijä sanoi, että ei. Kun mä tunsin, niin kuin, että jotain kylmää valuu siellä, mutta tosiaan mä näin sen äijän hanskat, niin ne oli aivan veressä, niin sitten tuli niin kuin paha olo kyllä, että ei helvetti. Paras pitää silmät kiinni vai odottaa, että ohi. Sitten se lähetti patologille ja sieltä tuli sitten, siitä olisi mennä joku kuusi viikkoa about ja sitten tuli ihan kirjeet kotiin. Siinä oli niin kuin selän magneettikuva, sitten oli keuhkokuva ja sitten oli viimeisenä lääkäriaika. Ne kuvat otettiin ensin ja sitten sen jälkeen mä menin sinne vastaanotolle ja ne sanoisivat, että se on pahalaatuinen syöpäkasvain. Että heillä on jo hoitosuunnitelma siihen. Että ei paniikkia. 2 viikon päästä tehdään siihen uusi hätäleikkaus. Että tuommoinen noin pienellä marginaali leikattu, niin se pitää varmistaa heti niin kuin isomman marginaali. Että siitä otetaan iso pala pois. Ja tosiaan se testattiin heti se pala ja siinä oli jo niin kuin uusi kasvain alkamassa. Ja mutta mitä tästä opimme? Niin... Kannattaa olla turhamainen podari ja tutkii itseäsi. Ja sanotaan tämmöinen, että niin. Mitä tästä opimme, niin diettaaminen kannattaa aina. Kyllä, se paljastuu kaiken näköisiä möykkyjä. Joskus lihaksia ja joskus jotain muutakin. No joo, pattia tulee näkyy. Mutta tosiaan sitten siellä lyötiin se 30 kertaa sädehoitoa vielä perään.
tavallaan aika isot alueet, että sinne ei niinku uutta enää millään pysty tulemaan. Mutta se aiheutti mun sitten taas tiettyjä semmoisia ongelmia, että kun se haava oli vasta leikattu tai se uudelleen leikattu, niin eihän se kaikki tuommoiset haavan parannamismekanismit, niin nehän ei toimi ollenkaan, niin se vaan mäti se selkä. Mulla oli 5 kuukautta avohaava ja mä en suostunut ihosiirtoon, niin mä päätin, että mä sinnittelen ja mä kasvatan siihen itse iho vielä niin kuin takaisin. Ja sehän tuli aika hyvän näköiseksi itse asiassa. Joo. Sitten se leikattiin vielä 2020 heinäkuussa. Ei kun helvetti. Joo, 2020 heinäkuussa. Mä aloitin just silloin Bullilla valmennuksen, niin tehtiin vielä semmoinen kosmeettinen tavalla leikkaus siihen, kun se oli tehnyt semmoisen kapseli, mikä keräsi aina verta sinne, että se oli aika paisunut. Sitä piti aina välikäydet tyhjentämään, niin semmoinen korjaus tehtiin vielä siihen, ja reilu vuosi siitä, niin mä olin kisalla vaan. Joo. Jumalat. Joo. Jumalat. Ja voitit. Ja täytyy sanoa, että se sädetysalue, kaikki mitä siitä on sädetetty, niin sinne ei kasva ainuttakaan ihokarvaa, ja mulle ei koskaan tule yhtä hikipisaraa. Wow. Se alue ei hikoile yhtä. Joo. Se on siinä kyllä kuollutta ei, se. Ei värit paljon. Joo, eikä siinä ei tunto ollenkaan. Joo. Että se meni siinä. Niin kuin... Onko Rennellä ollut mitään tuollaista vakavaa? Ei, no ei siis, ei ole kyllä ollut mitään niin kuin tuollaista vakavaa. Että se oli tietysti omituinen tuosta annoin, kun oli hammaslääkärissä ja sitten jotain katsoi, että jaa, että täällä kielessä joku tämmöinen pikku nykyrä. Ja sitten se yhtäkkiä kutsutti joku satana spesialisti paikalle ja toinen spesialisti paikalle. Ja joo, me varataankin sinulle ensi viikoksi tämmöinen aika, että se niin kuin leikattiin sen nyky sieltä kielessä pois, tikattiin muutamalle, että joo, että ei tässä varmaan mitään ole, mutta me nyt lähetetään tämä kuitenkin tuonne tutkittavaksi, että jos se onkin niin kuin syöpä, sille, että mitä vittua, että me otan niin kuin jotain satanaa ikeniä puhdistamassa, niin yhtäkkiä mulla on etsimässä sitä kielisyöpää, ja sitten se meni niin kuin 2 viikkoa, kun soitti, että siellä oli myös semmoinen, että voi vittu, että mitähän niin kuin, mutta ei sit ollut mitään, joku vaan vitu epämuodostumassa vitu kielessä, mutta ei mulla oikein ole tommosia, niin kuin, ei kyllä mitään tommosia ikään kuin säikähdyksiä, niin kuin esimerkiksi, tai mitään semmoista, että olisi niin kuin ollut mitään, niin ei kyllä oikein, ei nyt alkaa tuu mieleen. Se kuuluu, kun esinahan repeä, missä mä kerroinkin jo, niin se. Onko toi, Jani, onko se ollut sun isoin setback, toi syöpäjuttu nyt, niin kuin, vai oliko sulla mitään loukkaantumisia ollut? Ei, mulla oli 2008 ja 2009 niin kuin välilevypullistuma, mutta siis nehän ei yhtä mitään. Niin. Mullakin on ollut välilevypullistuma viime vuonna. Ei, mä laitoin heti sen kaiken motivaation sieltä salitreenaamisesta, niin mä laitoin sen mun itteni hoitamiseen. Mä oikeasti tein monta kertaa päivässä liikeharjoituksia sellainen. Ei siinä mennyt ehkä 5-6 viikkoa, kun kivut saatiin pois ja mä pääsin salille kuntouttamaan sitä, koska mun selän lihaksista se meni niin vitun heikoksi, se alaselkä. Siinä meni ehkä 5-6 viikkoa, mä tein hirveän määrän selän ojennuksia aloin vahvistaa sitä, kun ei mitään maastavetoita tällaisia pystynytkään lähteä tekemään sitä alusetta. Mutta laittoi sen energian siihen itsensä kuntouttamiseen, niin mä otan innolla, miten Toni saa ton aikaiseksi, koska siellä on kai iso setback tässä just alla ja näin. Niin mä innolla ootan, kun mä näen, kun se lähtee paisumaan, kun pullo taikinossa pari kuukauden päästä. Sano vaan, Jani. Siitä kehorakento on just hyvä, että jos siinä tulee jotain niin kuin vastankäymisiä, niin se kaikki kapasiteetti, mitä se on pistänyt kehorakennukseen, niin se pystyy pistämään sen myöskin toiseen juttuun, koska sulla on se mieli. Ja kyllä se varmasti niin kuin, tässä niin kuin Janikin tapauksessa se, että on muuten niin kuin terve keho ja terveet elämäntavat, niin varmasti sit sitä paranemista helpottaa ja kaikki nämä sädehoidot sun muut, jotka on kyllä vitunmoista rummutusta. Tässä nyt joutunut esimerkiksi oma äitini, jo aikuinen ihminen joutunut käydä myöskin läpi, niin vittu se on kyllä kovaa kyytiä ihmisen keholle ja hyvinvoinnille. Vaikka niin kuin tarkoitus on parantaa, mutta että en voisi kuvitella. Ensin sut tuhota, se on just niin. Sitten alkaa paranemaan. Ja mäkin tosi usein, niin kuin, nyt jälkeenpäin mä miettisin, että Jeesus, mikä idiotti mä oon ollut, mutta suoraan salilta niin kuin käy nopeasti suihkuun ja sitten sädehoito. Että ei se mikään solariumi ole. Että ne hoitajatkin oli vähän sillä, että kyllä se on niin kuin ihan oikeasti sun täytyy rauhoittua.
niin mä olin, että juu, juu, että kyse tästä, että kyllä mä tässä jossain vaiheessa rauhoitun. Kyllä mä treenasin kyllä koko ajan. Koska se joo, mutta on se varmasti vähän... niin kuin... Anteeksi, puhun päälle, mutta varmasti justiinsa niin kuin semmoinen tosi tärkeä juttu mentaalisesti sitten just se treenaaminen siinä vaiheessa, että se ei ole ainoastaan sitä sairauden ajattelua. Joo, ja nimenomaan just se, että mä kävin töissä ja halusin pitää mun elämäni, tiiäks, periaatteessa ihan normaalina. Mä jopa voin sanoa, mä vähän niin kuin jopa kielsin koko sairauden itseltäni. Että mä elän normaalisti ja mä en anna tämän nyt vaikuttaa niin paljon, että sit katsotaan myöhemmin. Nyt hävisi ääni. Hei, mä sanoin tuossa Robertille, että ei puhu päällä. Meillä olisi tänään aika hyviä kysyneitä tiedossa, mutta ne on, no en mä sano, ne on masentavia, mutta ne on kuolemaan liittyviä. Uh-huh. Eikä jätetään niille hyvä aika. Mä just haluan vaan miettiä, että me niin puhutaan, niin kuin, me ollaan puhuttu jo synkkiä tässä, mutta voitaisiin aloittaa ottaa muutamia kyssäreitä tuohon, ja voidaan sitten jauha paskaa välissä, jos tässä on moni kyssäri tulossa. Niin ennen kuin me mennään tosi masentaviin, tai ei, nämä ei ole masentavia, nämä on kuolemaan liittyviä, niin ne ei ole aina niin hauskoja. Niin aloitetaan muutamalla tällaisella vähän positiivisemmalla ja vähän lift spirit up tyylisesti. Elikkä, kerro kehu jokaisesta podcastin osallistujasta tai joku asia, mitä sä arvostat ihmisestä. Eli jokaista pitää, joku positiivinen asia, mitä sä voit sanoa jokaisesta. Mä voin vaikka aloittaa. Mä arvostan... Mikä vitun mörkö sieltä takaa nousi yhtäkkiä, saatana? Saksalainen. Ihan suohirviö nousi sieltä. Vittu mä säin. Paskat housuun. Me kerrotaan tästä tarina myöhemmin, miten Robert on päätynyt tuonne Brasiliaan. Joo, niin justiin. Ja voidaan käydä säkin läpi. No vaan kerrotaan nyt nopeasti tähän alkuun. Elikkä Toni, kerro sä Toni vaikka. Joo, siis mie tapasin Robertin Thaimaassa Muscle Factory Pattajalla. Ja siinä vietiin, reenattiin yhtä aikaa, juteltiin kehonrakennuksessa, käytiin syömässä sun muuta. Ja sitten tuli puhetta, jotain Robert sanoi, että se haluaisi mennä Brasiliaan, mutta sillä ei ole oikein siellä ketään semmoista, kuka näyttäisi sille paikkoja tai tälleen. Ja sitten mä sanoin, että minulla on kaveri Timo asuu. Timo asuu Brasiliassa, että varmasti Timo näyttelee vähän mestoja sun muuta. Niin sitten siinä meni vissiin 2-3 päivää, niin se Robert oli varannut Timon luoksen lennot. Jutellut tuolla netissä ja nyt se saakin on tuolla. No. Että nyt se oli heille saattanut treffeillä. Se on mennyt se tänäänkin treffeillä. Eli hetkinen, tässä lähtee kyllä treffeillä justiinsa. Perjantaina sillä on toisen muijan kanssa treffit. No niin joo, saa kiittää meikäläistä siitäkin. Siellä sitä matskua riittää. Täällä on näitä Brasilian perseitä, kato, niin se on päässyt. Toni ampu Pattajalla amorin nuolen tälleen näin, ja jätkä lenti Brasiliaan, ja nyt se siellä treppaa. Meillä on tosi hauskaa Robertin kanssa, että ei mitään tunnettu niin yhtään. Että, hei, no, hauskaa tutustua Haisa lentokentältä. Tervetuloa vaan mun kämpälle asumaan. Meillä on vähän tällainen meininki. Me haavitaan kaikki kulkijoita ja eurooppalaisia krinkoita tänne. Asustoikaa vaan vapaasti täällä, eipä mitään. Että ei ole ensimmäinen vieras. Mutta joo, kysymyksen pari. Eli pitää kehu jokaista, tai mitä sä arvostat jokaisesta tyypistä. Mä jätän Renne viimeksi, koska se on varmaan haastavin. Mä en tiedä, mitä vittua mä Renne saan. Ei paljon voi vaikea sanoa mitään hyvää, mä ymmärrän sen kyllä. Ja, no, Tonista, niin se Tonilla on sellainen ihan uskomaton Dorian Yates-tyylinen kehorakennus. Se, miten Toni pystyy pysyisin kehorakennuskuplassa, ja se ei enää minkään häiritä sitä, ja se työmoraali ja se tietotaito, niin mä, niin kuin mä taisin sanoa jossain aikaisemmassa podcastissa, niin aina kun mulla loppuu itsellään tietotaito, tai mä tarvitsen jonkun mielipidettä tai veriarvoista tai jostain, heti Tonille. Toni, voit sä auttaa? Mitä mieltä sä oot? Mä ekana kysyn Tonilta. Mä luotan se tietotaito ja kaikkea tähän. Toni, mä arvostan ihan vitun paljon niin kuin kehonrakentajana siinä, kuinka hyvin se pystyy sitä toteuttamaan niin raassa ympäristössä. Ja, Toni ei ole mitenkään lahjakkain kehorakentaja, ei edes niin kuin liasvassa rakentamisen puolesta tai fysiikan puolesta, mutta silti se saatanan se työmoraali, se on saanut tollaisen luotua. Ja mä innolla ootan joka kerta, kun Toni menee lavalle, että no niin, katsotaan miten se lähtee, että koko ajan progressiivisesti etenee. Niin, sellainen pieni, vaikka me ollaan Toni kanssa kaveri, että me silti fanitaan sitä. Jani, mä arvostan nimenomaan sitä, että se on sellainen
Se on mies, mitä mä, se on mies siinä mittasuhteessa, missä mä en ole. Mä en pysty olla perheen isä, sellainen niin suoraselkäinen ja sellainen, tiettekö, ja silti tämä kehorakennus. Se on just se, miksi mä kielisin itsestäni olla. Mä yritin ehkä olla sellainen joskus mun elämässäni, mutta tajusin, että tämä ei ole minä, ja muutta tarkoitettu johonkin muuhun. Ja siksi mä katson Jani tavallaan ylöspäin. Se on vähän samalla tavalla, kun mä katson mun omaa isä ylöspäin. Mun isä oli niin perheihminen, ja kaikki tehdään vaan omien lastensa tämän eteen. Niin ehkä mä katson Jani ylöspäin siinä. Kaikki tämä syöpäjutut silti, ja vittu silti voitetaan kehorakennuskilpailuun. Hands down, Jani voitti sen koko Classic Physics-sarjan, niin kun kukaan oli tehnyt poserasta. Sen katsoisin line-upissa, se oli vaan, joo, Jani voitti. Se oli siinä. Mä taisin laittaa sulle, mä laitoin sulle varmaan Instagramissa kuvankin, että onneksi olkoon, Jani, sä voitit. Sä olit sen lavalla, mä katsoin sen livenä, mä katsoin, no niin, Jani, sä voitit. Se oli, se näki jo siinä. Että mä se oli pistänyt jo muutama päivä ennenkin kisoja, että onneksi olkoon, että miltä voitto tuntuu. Joo, tässä laittaa. Sillä on ajovaska, näytti kato tulevaisuuden jo. Joo. Ja Renneen mä arvostan siitä, että se ottaa osa ottaa chillistä ja nauttii elämästä stressaamatta. Tavallaan kun se on taas vastakohta siitä, mitä mä teen. Mun pitää olla 20 vitun projektia päällekkäin. Koko ajan pitää tehdä töitä. Jos mä en pääse nukkumaan rennosti illalla, jos mä en tiedä, että mä oon saavuttanut jotain. Vaan mä nukun vitun ahdistuneesti. Vittu, mä en sanonut tänään mitään aikaiseksi. Ja Renne ei varmastikaan tunne tällaista. No, fuck it, no, katsotaan mitä tapahtuu. Mennään tässä päivä kerrallaan näin. Niin mä arvostan Renne siitä, että se osaa nauttia tolle ja osaa ottaa stressittömästi ja chillisti. Ja silti se on niin kuin saavuttanut, tehnyt tosi paljon asioita, tullut tunnetuksi ja elämä on mennyt tosi hienosti eteenpäin. Ja sitten noin viikset on kanssa ihan... Ennen kaikkea. Ja sitten mä ihan Renne kullin pituutta, että se on ihan... massiivinen, se on myös se juttu. Yes. Kuka ottaa kumpi seuraavaksi? Mä voin mennä seuraavaksi. Anna. Joo, okei. Okay, no, mä aloitan täältä siinä järjestyksessä, kun jätkät on tässä meikäläisen ruudussa, eli Rennehän on tässä vasemmassa laajassa, niin aloitetaan Rennestä, niin tietyllä tavalla ihailen sitä elämäntyyliä ja sitä ikinuoruutta niin sanotusti. Että nyt pensselit ei ehkä kerro sitä ikinuoruudesta, mutta niin kuin elämän tyyli ja asenne niin kuin kaikessa tekemisessä sun muussa. Ja on ollut monta hommaa, missä on ollut mukana. En ole vielä henkilökohtaisesti niin kuin tuntenutkaan Renneä silloin, kun kuuntelin radiosta juttuja sun muuta. Ja silloin jo tuli semmoinen, että tämä on hyvä jätkä. Että tämä on niin kuin tämän juttuja jaksaa kuunnella ja... Semmoinen tavallaan, niin kuin jos niin kuin radiopersonaa esimerkiksi voi fanittaa, niin silloin kyllä niin kuin oli fanitus päällä. Et se oli aina, kun Renne juttuja kuului, niin sitä jakso vaan niin kuin kuunnella. Ihan just sen takia, että siellä ei ollut semmoista niin kuin turhaa filtteriä ole aina niissä asioissa, ja mikä niin kuin yhdistää näitä kaikkia meitä tässä niin kuin podcastissa, että tässä jokainen uskaltaa niin kuin olla oma itsensä, eikä häpeile sitä, mitä... Niin kuin, suoltaa ulos, ja se on niin kuin hieno piirre. Ja sitten Timo on aina semmoinen, niin kuin sanotaan, että no esimerkiksi tänään, kun Timo soitti videopuhelun tuossa, minullakin on ollut vähän semmoista tietysti, kun on tajunnut tämän oman loukkaantumisen niin kuin, tavallaan asteikon sille, että kuinka vakava se kuitenkin niin kuin on, ja kuinka paljon se ottaa niin kuin aikaa, niin jotenkin Timon kanssa, kun juttelen, niin tulee aina niin kuin semmoiselle niin kuin hyvälle mielelle. Että se niin kuin nostaa sille ylöspäin, että sitten ei olekaan niin paskat fiilikset. Timolla on sitten myös hyviä näkemyksiä, niin kuin, näkemyksiä siihen, ja se osaa katsoa kuitenkin niin kuin aikaa eteenpäin ja ajatella niin kuin positiivisesti, niin se positiivisuus tarttuu. Että se on niin kuin semmoinen, niin mitä arvostaa, ja mikä on mun mielestä semmoinen tosi hyvä juttu, vaikka hyviä juttuja paljon muitakin. Sitten no Jania en niin kuin henkilökohtaisesti... En niin kuin silleen tunne samalla tavalla kuin esimerkiksi Timon kanssa. Timo on ollut meillä kylässä ja me on ollut Timon luona kylässä ja Rennen kanssa ollaan oltu reissussa. Mutta niin Jani... Oletko ollut mulla ei... kylässäkin vittu? No niin onkin kyllä ollut. En vaan... No niin, siis on vaikka se ei pitkä kyläily ollut, mutta oli kuitenkin. Niin jos olit ainoa, joka oli selvinpäin, täällä oli kaikki muut ihan tukka sekaisin ja silti mä muistan. Että... mutta ei se mitään, mie viihyi silti. niin just tämä sama, mitä niinku ulospäin saanut Janista kuvaa, just tämä niinku kehonrakennuksen ja perhe-elämän ja kaiken tämmöinen niinku yhdistäminen ja sitten tuommoisesta niinku vakavasta sairaudesta niinku nouseminen, niin
se on semmoinen, mille, niin kuin, mitä ei voi niin kuin, omalle kohdalle niin kuin, kuvitella, että se niin kuin, tavallaan, että pieneltä tuntuu oma loukkaantuminen tavallaan siinä rinnalla, niin pitää nostaa hattua, että on niin kuin, positiivisella elämäasenteella ja tuommoisella niin kuin, pystynyt menemään eteenpäin ja palannut sinne, mitä niin kuin, rakastaa. Ja sitten ilmeisemmin se perhe-elämäkin luistaa aika kivasti siinä kyleessä, niin semmoiset positiiviset vipaat tulee siitäkin seuraamisesta. Kunnes dietti alkaa, siihen asti kaikki on hyvin. 2/3 dietistä on elämän parasta aikaa. Joo, kyllä. Mutta tässä lyhykäisyydessä. Mä voin ottaa seuraava sitten. Eli Renne, me ei hirveän hyvin tunneta, mutta että mä arvostan äijän verbaalista lahjakkuutta ja huumorintajua, ja just toi Otetaan yhdet podcasti, niin on tullut paljon kuunneltua, että oot aito äijä, ja viiksi tietysti se suuri plus. Se on nostanut mut niinku äärimmäiselle sigma-tasolle. Niitä ei vaan voi koskaan enää ajaa. Ei voi, se on ei voikaan. Ei. Ja muuttuu vaan väriä kato vuosien varrella. Niin, joo, niitä ei nimenomaan niitä ei kuulu värjätä. Ne pitää olla just se väriset. Tom Selleck. Ja myöskin ikinuori, että Rennehän on melkein 60, ei ikinä uskoisi. Ei ikinä uskoisi. Ei ikinä uskoisi. Okei, okay, Timo. 20 tulee tuntua omista ikkunasta. Niin, mutta se on just se, kato, charmi. Se on se iän tuoma charmi ja varmuus. Kyllä. Niin. Kyllä. Ei siinä ole hameltaan mitään mahiksi. Kyllä. Joo, Timo. Mekään ei sillä lailla tunneta, mutta tuolla paljon viestitelty ja heitetty läppää. Ja mä tykkään just niin kuin, kun ihminen on aito. Se ei esitä mitään. Ja sä uskallat olla just sellainen kuin sä olet. Ja aidosti. Mä mietin, että vitsi olisi ollut kiva joskus treenata sun kanssa. Mutta me ollaan periaatteessa treenattu. Muistatko sä tätä? Mä muistan. Kyllähän me ollaan nähty sellainen. TV-kymillä, joo. Kyllä me ollaan sillä, ainakin, että silloin me treenattiin vähän niin kuin porukassa. Ei me ihan niin kuin kahdestaan, mutta kuitenkin, niin kuin, että ei, siinä oli mä vaan näin sen kuvan meistä. Joo, mä laitan sen kuvan tähän, screenille näkyviin. Niin. Me ollaan vähän erinäköisiä ukkoja silloin, kaikki. Joo, mulla oli hiukset päässä. Sulla oli hiuksetkin jo, totta. Joo. Mutta joo, just toi rohkeus tehdä asioita omalla tavallaan, eikä vittu kysellä keneltäkään mitään. Se on hienoa. Ja Toni, me ei tunneta Tonin kanssa, mutta nyt tehdään yhteistyötä tämän Build-vaatemerkin kanssa, ja pakko sanoa, että on reilu äijä, ja myöskin semmoinen aito rehti, mitä mä arvostan miehes eniten, ja muutenkin hyvät jutut, ja humoritaju löytyy, niin mä tuun aina toimeen. Ja helvetin kova äijä reenaamaan, kyllä mä oon kaikki. Joo, kiitos. Toni, noita varsinkin jalkareeni pätki kattonut, niin kyllä siinä on tekemisen meininki, niin kuin pitää ollakin. Ei, mä sanon tähän nopean väliin, ennen kuin Renne aloittaa, niin mä en tiedä, kun Toni, milloin me ollaan tavattu ekan kerran. Me ollaan ehkä joskus tavattu ihan ohimennen, mutta mä muistan, mä oon tietysti 20V, mä en olisi varmaan aloittanut kuureja tai mitään, tai ehkä just niitä aikoja. Ihan niin kuin mä oon ihan nobody, ihan se, että sä 90 kiloa saan rimpulla läski. Ja mä näen Toni, mä oon Vatasen kanssa fitness, me ollaan Kultsalla siis. Ja me ollaan siinä ulkona jotain sikaria poltellaan siinä. Ja Toni, Vatanen menee moikkaa Toni. Ja Toni moikkaa Vatasta, hei, morjesta. Ja heti sä otit mut vastaan siinä. Hei, mehän ollaan joskus nähtykin. Ja me ollaan niin kuin nähty tosi ohimennen, tiedätkö? Ja mä en ikinä osannut kuvitella, että sus mitään harmaata haavistusta, että kuka mä oon tai mitä. Ja se oli heti, ja mä olin ihan sellainen, kun en mä edes näyttänyt ylikään salilla, tiedätkö? Tai sellainen niin huppari päällä. Ja mä katsoin Tonille epäkkäät ja olkapäät ja kaikki puulista. Mä katsoin, vittu, siinä on vakuuttavan kokoinen äijä, tiedätkö, siinä on jo bodari. Mä en ollut hirveästi nähnyt bodareita, tiedätkö, vielä siihen aikaan, niin kuin, ei ollut viettänyt aikaa, kun ei ollut somea ja tällaista juurikaan. Niin mä näin Toni, mä katsoin, ei vittu, ja sitten Toni, hei, no morjesta, hauska tutustu tälle, mitä on reidit kulkenut. Mä olin heti sellainen, että wow, tiedätkö, että ei ollut mitään sellaista ylemmyyden tunnetta, että Toni on 120 kiloinen lihamörssä, eli mä oon 80 kiloinen ruipalle, tiedätkö, vaan se heti puhui mulle, kuin ihan kelle tahansa mullekin. Ja silloin mä olisin, wow, että se Toni muisti mut vielä. Oli tosi outoa, koska mä en todellakaan näyttänyt mitenkään erikoiselta. Mulla ei ole tatuointia tai mitään. Mä olin ihan normaalin pojan näköinen tavallaan.
Mä muistan tämän, mä tiedän muistaaks toi tätä yhtään, mutta silloin mä katsoin, niin mä olin heti siellä aloin niin arvostaa, että wow. Ja tämä on tavallaan meidän ensi tapaaminen, ja tämä on melkein niin kuin meidän ensi tapaaminen. Niin tässä näkee, kuinka vitun tärkeä tässä sun ensi tapaamisen ulosanti on, koska mulla ei heti sellainen vitu tää on hyvä tyyppi fiilis siitä, ja se ei ole poistunut ikinä. Vaikka Toni joskus mulle kiukutellut jotain tai jotain sanon jotain, pistä mun alaspäin tai jarru kapaloihin tai jotain, jos mä sanon somessa jotain ja Toni eri mieltä, mulla vaikka vähän se väitelty jostain, tai jos on mun kisadietillä, kun Toni valmis voi ja mä oon kiukutellut kuin pikku tyttö, niin se ei siltikään ikinä vaihtunut, vaikka niin kuin tiedät sä, että se on jotenkin, se jäi heti siitä ekasta tapaamisesta sellainen niin hyvä viba. Tämä vaan halusin sanoa tämän väliin, kun mä muistin tämän. Huomasitteko, miten Timo sai nostalgiseksi tämän, ihan kuin oikeasti oltaisiin vanhoja ihmisiä, silloin aikanaan, kun ei ollut somea, ihan kuin niin kuin, tuli jotenkin semmoinen... Olen sitten 7 vuotta aina, ja sitten varmaan, tämä on joku 7 vuotta sitten, että... Silloin kulta-aikoina, kun ei ollut vielä lihaksia, ei kasvanut viiksi. Expossa vielä, niin. Niin. Mä ajattelin, että niitä aikoja, mä puhun niin kuin niistä ajoista, niin... Kaikki se aika, kun mulla oli hiukset päässä, ne oli niitä aikoja. Senkin kun hiukset lähti, niin se on niinku uusi aikakausi mun mielestä. Mä niinku itse asiassa vähän niinku muista, että esimerkiksi milloin me ollaan Tonin kanssa tavattu, tai jotenkin sille eka kerran, mutta jotenkin, että mä niinku, me ollaan kuitenkin jotenkin aina, silleen niinku aina tultu, jotenkin vaan oltu tekemisissä ja väleissä, tultu jotenkin hirveän hyvin heti juttuun, varmaan ehkä jostain somen kautta ensin ja näin päin pois, ja nähty jossain kisoissa ja silleen semmoinen, niin kuin, että hyvin semmoinen luonteva tämmöinen niin kuin veljellinen yhteys on syntynyt mun mielestä meidän välillä. Ja totta kai sitten me käytiin tämä sun pro-kortti hakemassa, missä tietysti meikäläisen juurisella kannatushuudolla oli hirveän suuri rooli. Niin, niin se on niin kuin mun mielestä niin kuin, nimenomaan niin kuin sinetöi sen ajatuksen, että nimenomaan tämä... Mä niin kuin pidän Tonista viitosti sen takia, että sä oot semmoinen niin kuin lepposa ja rehellinen ja mukava ja hauska äijä. Ja joo, niin kuin bodaamisessa kun puhutaan ja näin, mutta kun sä oot myöskin semmoinen kundi, että sun kanssa voi tulla vaikka mistään se muustakin. Niin kuin, että se aivot ei, mun näkökulmasta sun aivot ei ole pelkästään siinä bodybuilding-moodissa tai näin, että kaikella niin kuin sillä tavalla, että on, riittää älyllistä kapasiteettia niin kuin muuhunkin. Ja jotenkin se, että en mä tiedä, jotenkin semmoinen tietynlainen niin kuin luonteenlaatu on mun mielestä meillä kohdannut niin kuin hemmetin hyvin, ja siitä mä niin kuin pidän suuresti, että kun ihmiset kohtaa toisessa ihmisissä, niin itse sama niin kuin Jannikin kanssa, että mä en muista sitäkään, että missä me ollaan esimerkiksi ensimmäisen kerran tavattu, mutta sen, että me ollaan kuitenkin jossain vaiheessakin niin kuin aina välillä juteltu enemmän ja vähemmän, ja mä muistan, että sä yritit jeesaa mulle sitä sponssijuttua silloin way back, ja tämmöisiä niin kuin pieniä juttuja, mitkä jää mieleen ja jotenkin samalla tavalla semmoinen, niin kuin me ollaan puhuttu tässä, että kun tässä bodaushommassa ja tämän koko touhun ympärillä, niin pyörii niin vitusti semmoista vitun feikkiä, satanan egoistis kermaperse pellee. Sä sanot niistä jonkun puolikkaan vittu, vähän vittuilet niille vitsillä jossain, niin ne, tiedätkö, niin kuin itkee ummet ja lammet ympärille, että jätkä vittu epäkunnioittaa mua, kun ei vittu pysty sen verran niin nauraa itsellensä ja katsoa peiliä, että pellejähän ne oikeasti on, niin kuin minäkin. Niin tavallaan niin kuin just Jani ja Toni on niin kuin molemmat semmoisia kundeja, että teillä niin kuin on huumorintaju, että teillä on se itsetunto kohdallaan silleen, että te tiedätte, ketä te olette, mutta toisaalta myöskin musta kumpikaan ei ole semmoinen, tiedätkö, niin kuin Hannukainen, joka ottaa sitten sen liian vakavasti, koska mä en ota itseäni vittu liian vakavasti, kuten se on varmasti tullut monen aika selväksi, niin mä niin kuin aina arvostan semmoista piirrettä ihmisessä. Ja sama taas sitten niin kuin Timossa mun mielestä myöskin. Mä oon niin kuin Timon taas aina just arvostanut nimenomaan sen takia, että äijä on todella tuommoinen niin kuin oman tiensä kulkija jo aika varhaisessa vaiheessa asti, kun sä oot ruvennut esimerkiksi tekemään niin kuin somea ja YouTubea ja tämmöistä, ja se, että miten... Jos mietitään niin kuin tietyistä aihealueista puhumista ja tuommoista, ja sä oot niin kuin vetänyt sen todella niin kuin rohkeasti ja itsesnäköisesti, ja luonut niin kuin itsesnäköisen elämän, haistattanut vähän niin kuin vitut tälle oravan pyörälle, mutta myöskin aina ollut myöskin semmoinen niin kuin kundi, joka ei ole niin kuin humaltunut siitä vitun Instagram-seuraajista tai
Snappi-seuraajista tai YouTube-luvuista, niin kuin tässä näkee paljon, että jengillä vähän niin kuin nousee hattuja ja vähän niin kuin unohtaa, että samalla lailla nekin kusee ja paskaa ja vuotaa verta kuin me muutkin, niin äijässä ei näy niin kuin mitään sitä sellaista, vaan meidänkin, niin kuin mekin ollaan tultu aina helvetin hyvin toimeen, niin kuin alusta asti sä oot kertonut tätä tarinaa, että kuinka jotenkin otettu sä olit, kun mä joskus saatoin sulle viestiä, mutta mä en kokenut sitä mitään, koska mä katsotaan jatkoon. Täällä on hyvä meininki, mielelläni mä kerron, että siellä on hyvä meininki. Sitten me treenattiin yhdessä ja mä niin ajattelin, että vasta jääpä, että mä sain uuden frendin. Kyllä. Niin, näin. Mä muistan sen päivän aina, kun me treenat. Se oli iso päivä mulle. Se oli näin sä muista siitä. Se on kadonnut ajan hiekkoa. Se on mulle ihan yhden tekevä. No, eikö se tullut kaikille aika hyvä fiilis, kun kehu? Tässä se huomastaa, kun vähän jaetaan kehuja ja näin. Sanotaan, niin kuin, mulla tuli heti mennessä, tuli vittu tippalinssiin, saatana. Oikein ystävänpäivä spesiaali. Niin no. Onko tänään ystävänpäivä? Ei, kun maanantaina. Okei, no niin. Bokomande. Joo. Okei, sitten jatketaan vähän melkein samalla linjalla. Eli, mutta tässä pitää miettiä kaikki muitakin aspekteja, ei pelkästään, kenen kanssa viihdyt. Sä joudut vuodeksi vankilaan. Kenet henkilön sä otat tästä podcastista sun sellikaveriksi? Ja täytyy miettiä, että okei, sun täytyy jaksaa sitä äijää vuoden ajan, joka on aika mahdotonta, että olette koko aika persi kiinni toisissaan. Se on haista sen paskana, yksikään sun vers paskalla. Se on katsonut sen fäppää siinä koko ajan sun perille kuulla sen juttuja. Mutta myöskin se sun sellikaveri, se on luultavasti ensimmäinen ihminen ja ainut ihminen, joka sua tulee puolestumaan sitten, jos tulee ongelmia muiden vankien kanssa. Tämä on helppo. Ja kuka olisi mahdollisesti lojaali? Tämä on helppo. Timo kävisi vuodessa aivan vitun raskaaksi kaikilla rakkaan. Sitten Jani kuitenkin toi Turun murre, vittu toi on pidemmän päin kanssa, niin vitun raskasta. Arvostan rehellisyyttä. Toni pääasiassa nukkuu ja syö. Ja sitten jos tulee jotain, niin sen voi tönästä sinne säikyttää kaikki jenkiläiset sun muut. Niin tämä on ihan selkeä. Kyllä me Kohosenkaan lähdetään pahnoille tästä näin. Kyllä mäkin ottaisin kyllä Tonin. Mä melkein haluaisin ottaa ehkä Janin sen takia vaan, että sen kanssa ollaan kaikista vähiten juteltu ja elämäntarinoita muita, olisi ehkä enemmän kuunneltavana, että voidaan jakaa muistoja sun muusta. Mä luulen, että Janilla voisi olla, Renne taas on niin, vedon niin paljon rataelämää, että se ei enää muista sen nuoruudessa, sillä ei mitään kerrottavaa. Niin, sen takia Jani voisi muuten, mutta mä luulen, että kun sieltä tulisi kolme isoa mustaa miestä vähän ahistelee meitä, niin kyllä mä mieluummin Tonin ottaisin sellaiseksi valkoselkäkorillaksi ja mun vierelle, että mä luulen, että se turvaa kanssa niitä. Kukaan ei nyt muista tässä, kun valihtee meikäläiset, meikäläinen kuorsaa yöllä ihan vitusti. Niin mäkin ei jos seepaplaitetta. Niin minäkin, että niin, mitä. Ja mä luulen, että se vankilassa kuulee kyllä kaikennäköisiä muitakin ääniä. Että se pelottaa nukkuu siellä salle kuitenkin. Niin mä ehkä se gorilla vieressä, joka se turvallisinta nukkuu. Mie voin ottaa tästä tämän jälkeen vuoron ja mie aloitan siitä, että Jani, sinua minä en ottaisi. Sen takia, koska se vaikutat, että sä oot semmoinen niin kuin hyvin tasapainoinen ihminen, ja me jouduttaisiin mihinkä ongelmiin niin kuin sinun kanssa siellä. Että niin, se on niin kuin, tavallaan niin kuin hyvin semmoinen niin kuin sopuisa ja tämmöisen niin kuin oloinen, niin meidän saattaisi tulla sen takia tyylistä, että meillä ei tapahtuisi niin paljon, että meillä on varmaan hyviä keskusteluja sun muuta, mutta tavallaan vaikuttaa, sun käytös vaikuttaa siltä, että sinä et ole tarpeeksi riskialtis siihen, että minä jaksasin olla vuoden siellä. Niin, tai että sä saisit sen vankilasta tarinoita sitten siviiliin. Ja sitten, Timo, sinuun minä ottaisi sen takia, koska me jouduttaisiin todennäköisesti brasilialaiseen vankilaan. Ja ne on pahoja paikkoja, mitä minä olen katsonut tuolta TV-sarjoissa, niin kuin, että siellä niin kuin oikeasti saa kävellä vähän pyllyseinää vasten, että niin mutta minä ottaisin Rennen sen takia, koska miettikää, nuo viikset, tuo tatuointimäärä, kun Renne heittää valkoisen tanktopin päälle sillä vankilan pihalla, niin sehän on oikein Don Vanki, niin kuin, siis semmoinen, että sillä on just se tietää kaikki, miten nämä hommat toimii ja kaikki. Se on vähän semmoinen, niin kuin sen, tiedättekö, semmoinen niin kuin päällikkö siellä semmoinen, joka pistää toteamaan kaikki muut hommiin. se on niinku semmoinen hiljainen pomo siellä, niin
minä voisin tavallaan olla pikkasen siinä taustalla sitten tukemassa sitä Rennen vankiladynastiaa, kun se hallitsee sitä niin vankilan pihaa ulkoiluaikana, niin me oltaisiin siinä niin kuin lyömätön pari, ja me jouduttaisiin brasilialaiseen vankilaan, vaan voitaisiin olla esimerkiksi niin kuin vaikka no, Riihimäellä. Ei vitussa Riihimäellä, herran vitun jumala. Riihimäellä me oltaisiin molemmat aika vitu hiljaa siellä, kyllä sanotaanko näin. Siellä on semmoisen luokahahmoja, että... Elä tiiä. Suomenlinna avovankilas korkeita. Mites Jani? Kyllä mäkin ottaisin Rennen, koska kyllä se on oikeasti aika tuommoinen kovanaama näköinen halutessa. Mä tiedän, ja sitten se on pitkä äijä, se on semmoinen, just nimenomaan niin kuin Tonikin sanoi, että tank toppi päällä, niin sehän näyttää, kun se olisi lusinut siellä jo 15 vuotta etukäteen. Just se jo äijä, joka vääntää vähän sitä penkkiä sillä niin kuin vankilan pihalla ja kyllä. Nousee ja sitten kattelee niitä viitsiä. Joo, röyhki palaamaan siellä. Ja... What was locus forever, man? Joo, helppo valinta. Okay. Seuraava kysymys. Sä astut UFC-kehään. Mikä on sun sisääntulokappale? Sisääntulo 5, UFC-kehään. Niin, mä laittaisin King 80, Kill 'em all. Se on se. Dingo nahkatakkinen tyttö. Kyllä se varmaan on Rob Zombie ja Super Beast. Tähän olisi varmaan monia vaihtoehtoja, mutta mulla tulee ekan nyt semmoinen bändi kuin Merauder, ja biisin nimi on Master Killer. Se lähtee semmoinen, se on se jämäkkä kunnon tuplabasari tykitys sisätulobiisi. Ja kertoo väkivallasta, niin se on silleen niin kuin napakka. Se on huvittava, mitä... Mulla on täällä yksi biisi, minkä mä pistän aina, kun mä aloitan salitreeni, mä kerron sen. Otas, mulla on tässä lista auki. Jaha. Se on sellainen kuin... Mä vien tässä aika paljon nyt tätä ruutuaikaa. Kaikki odottaa hiljaa jännityksessä. Decapitated, kill the cult. Aha. Joo, no, kannattaa kuunnella. Pitäisi silti tingossa. Mä pistän sen soimaan huomenna treenissä. Pistä. Se on ihan saatana hyvä. Mulla on se tässä... Original Cast soittolista pitää tässä Spotify. Mä luulen, että 5 kappaleet tulee välillä. Heitetään jokainen siellä vielä. Heitetäänpä tuohon vielä yksi. Mikä teidän lempisalibiisi? Lempisalibiisi. Heitetäänpä teille tämän linkin vaikka jokin Spotify soittolista meillä vielä. Jengi voi käydä kuunnella mitä musiikki. Jokainen sanoo yhden hyvän kappaleen. Kai saa vakoilla. Wow. Mulla on artisti tämän hetken, joo. Niin lempiartisti on selvillä, mutta minun pitää arvon kahden biisin välillä, että pitäisi melkein kuunnella. Mä otan semmoinen kuin Rome Music, Rachel Winters, biisin nimi on Controlled Chaos. Sen mä valitsen. Mulla soittolista sitten vielä. Mikä oli näköjään viime vuonnakin mun Spotify, jota ihan soitetuin artisti about, on tämmönen metalli hardcore bändi kuin Folsom, ja niillä on tämmönen, tää on itse asiassa EP, tää on niinku, mitä tää kestää niinku parikymmentä, 15 minuuttia, sen nimi on If You're a Viper, eli jos olet kyykäärmes, niin tää on semmonen vittu sali, niinku, varsinkin ne pari ekaa biisiä, niin ne pitää pukkarissa tai viimeistään siinä, niin kun astutaan salin puolelle. Ne kyllä soi noin 90% treenikerroista, niin se katkaa Folsom. Jani, sano toinen biisi vielä. Born of Osiris. Mä kuuntelen siltä niin kuin paljon biisejä, mutta Machine. Toni. Joo. Kyllä minä tässä nyt arvoin todella pitkään tätä, ja tällä hetkellä semmoinen vanha, niin kuin tiedättekö, vanha rap ja hip-hop iskee jotenkin jostakin syystä hyvinkin kovasti, ja se on Gangstar Work. Okei, okay, kova. On tällä hetkellä se biisi, että meinasin sanoa niin kuin Crackermania tai jotakin muuta tämmöistä, mutta niin
se jotenkin tällä hetkellä, varmaan sen takia, että kun nykyräppi ja hiphoppi, kaikki, ne on mennyt semmoiseksi popiksi, semmoiseksi saatanan laulamiseksi. Niin, jotenkin tuommoinen vanha... Vitun monotoniseksi, vitun autotunen vinkumiseksi. Siis nykyisin et erota enää niin kuin oikeasti räppiä niin kuin populaarimusiikista, niin kuin voisi sanoa ihan popiksi. Et, minä vihaan räppiä, missä niin kuin nykyisin sanotaan, että me on räppäri ja sitten me laulan. Mm, että niin tota, se ei vaan niin kuin lähde. Mulla on musiikkimaku on niin kuin tosi laaja, että siellä on oikeasti niin kuin ihan jostain kunnon metalliräiskeestä niin räppiä ja on suomalaistakin jotain vanhaa, saattaa olla melkein iskelemään ja sun muuta, mutta niin tota, ja kasarirokki on aina semmoinen, mikä ei ikinä lähde pois ja muutenkin, mutta jotenkin se on nyt tällä hetkellä tuo gangstaari on niin tullut takaisin, että se soi kyllä jo koko ajan melkein. Muuten mielenkiintoisena, siis puhuttiin vanhoista, vanhojen bändejä, niin Korniltahan tuli itse asiassa just uusi levy, joka on siis yllättävän hyvä. Ihan nyt, niin kuin ihan äskettäin, niin täytyy sanoa, että niinkin vanha bändi, ja pitkään jo grindannut bändi kuin sekin on, niin se oli niin kuin nopealla kuuntelulla, niin se oli yllättävän hyvä mun mielestä. Oletteko huomannut, että Whitesnake on tehnyt 2 uutta kappaletta? No. Niinkö? Nippelitieto. The Whitesnake. Kyllä. Aha, no niin. Kannattaa kuunnella, ne on aika hyvä. All right. Sitten päästään elämän tärkeimpiin kysymyksiin. Eli? Vuorokausi elinaikaa. Mitä tekisit? Jalat. Rinnan, kädet, olkapäät. Mutta ihan oikeasti. Sulla sanotaan, että kuolet 24 tunnin päästä. En mä tiedä, varmaan kertoisin kaikille ihmisille, kenestä mä välitän, että mä rakastan heitä ja vetäisin vitusti kaikkia mahdollisia päihdyttäviä aineita, mitä siinä ajassa pystyisi käsinsä saamaan. Kyllä mä sanoin, että kyllä mä myönnän, että kyllä mä alkaisin päihdyttää. Kyllä mä varmaan kävisin tuosta joku viinapullo, korkkasin heti auki ja varmaan jos laittaisin ekaksi laittelisin jotain viestejä jollekin perheelle ja näin ja toivottaisin. Siitä mä todellakin tekisin sen, että mä kuvaisin videon. Mä ajastaisin sen 6 kuukauden päähän YouTubeen, kuka ei tiedä, että mä teen. Mä yhtäkkiä tulevan testotimot video. Siinä mä sanoin, haha, en mä kuollutkaan. Tai joku semmoinen vitun paha trollaus. Teetä, 6 kuukauden jälkeen, kaikki, mitä vittu? Tää oli vaan läppä. Mä oon ollut tossa 5 kuukautta balilla ottanut vaan easy, mutta eikä palata gameen. Ja sit musta ei kuulu enää. Kaikki ihan, mitä vittu, oliko tää oikeesta? Se olisi niin ajastettu läppä vai mä naurasin vittu tyytyväisesti vai sitten tuon puolesta, kaikki menisi ihan sekaisin. Ja tota, kyllä sitten tietysti pillua nussisin, että tota, Viagraa varmaan vetäisin ihan vaan sen takia, että niin nyt ajetaan sitten niin loppuelämän edestä. Ja sitten varmaan karkkia, jotain jäätelöä vaan mättäisin menemään siinä. Ja tota, en tiedä, varmaan hetkeäkään halusin olla ihan itsekseen, vaan menisi jokin metsään hetkeksi aikaa. Ja sitten varmaan ne viimeiset hetket haluaa olla vaan rakkaan lähellä tai jossain, ettei yksin lähde pois. Mutta en mä tiedä, toi olisi tosi masentavaa, toi olisi viimeinen asia, mitä mä halusin, olisi, että mä tiedän pikkuhiljaa. Mä päästään tuossa seuraavassa kysymyksessä, sitten päästään vähän enemmän puuttuista vielä, mutta tällaisessa skenaariossa niin varmaan sitten olisi siinä. Ottaisin varmaan chillin, saattaisin jopa katsoa Netflixiä, tiettekö te? Jotain ihan lopuksi vaan, että pajarit päälle vaan ja vähän karkkia siinä ja ottaa iisisti ja en mä tiedä, melkein semmoisen juhlailtaisen, mitä mä teen muutenkin, että en mä tiedä. Sitten kun kaikki seksiaalut on tyydytetty ja naama on vertu täyteen päihteitä ja kaikille on kerrottu, miten paljon ne merkitsee mulle ja tehnyt pienen lopputrollauksen sinne vielä Suomen jengille vittuileksä vaan, niin varmaan sen jälkeen mä vaan halusin vaan olla. En tiedä, tässä pitäisi kyllä varmaan keksiä jotain, että mä halusin nähdä jotain tai käydä jossain, mutta sitten mä mietin, että sinne matkaan reissaamiseen menee aikaa hirveästi. Ja ei mulla ole oikein mitään sellaista, mutta mä teen. Mulla ei ole bucket list asioita, joita mä haluan tehdä, kun mä kuolen, kun mä oon tehnyt ne kaikki. Mä mietin jotain, mitä mä haluan tehdä, mä teen sen. Mä niin kuin jätän sitä, että olisi kiva joskus. En vittu, mä
tee joskus ehkä kiva. Mä teen sen. Mä haluan hankkia papukai itselleni. Vittu, mä saman tien ostan papukai. Mä haluan sali. Vittu, mä teen itselleni sali. Mä haluan niinku, I make shit happen, you know. Niin mulla ei oikein ole sellaista bucket list juttuja. Meillä on varmaan kaikilla niinku semmosia juttuja, että mitä varmaan tekisi, jos ei, siinä ei olisi iso riski, että siinä lähtee henki. Esimerkiksi. Niin tota, me keräisi siihen päivään. Totta kai niin kuin samalla tavalla kuin Renne kertoisin kaikille läheisille ja rakkaille, miten tärkeitä ne on ja sun muuta tämmöistä näin, mitkä nyt on, automaattisesti kuuluu siihen kuvaan. Ja pyytäisin ne kaikki mukaan katsomaan, kun teen semmoisia asioita, mitä katson, että ne on oikeasti niin kuin siistejä juttuja, tosi vaarallisia kokemuksia, missä voi lähteä henki. Niin mie tekisin sen päivän niin, että niissä joka jutussa voi lähteä henki, niin kohtalo ei olisi kirjoittanut sitä, että milloin mulla lähtee henki, vaan se voisi lähteä ihan jokaisessa niissä jutussa. Mutta sitä ei tiedä, milloin se... Tuossa on pointti. Mitä ne on? Mitä ne on? Elikkä, no se, joku voisi olla semmoinen, että ajat sitten prätkällä vaikka 300 kilometriä tunnissa tuolla jossakin pikkasen mutkaisemmalla tiellä. Sitä tietää joskus, kun on prätkällä ajellut vähän niin kuin hurjemmin, että kun tulee niin kuin tiukka paikka, kun se saakeli pumppu nousee tuonne kurkkuun, että voi vittu, että tämä oli lähellä. Ja niin tota, joku tommonen voisi olla, sitten yksi voisi olla, jos saisi niinku valita, niin tiedättekö sen, kun ne hyppää jostain vuoren kielekkeeltä ja vetää sillä liitovarjopuvulla. Joo. Niinku, niinku ihan sairasta. Ja totta kai niinku näihin hommiin, niin niihin pitäisi niinku jotakin vähän miestä vahvempaa ottaa, että se tuntuu vielä hurjemmalta. Tunnet oikeasti itse liito-oraavaksi. Happoi. Happo päässä liitelemään, niin vittu se varmaan aika monsaatena touhua, vittu kasvas häntä persereijästä yhtäkkiä, vittu. Eikö se paskaa, mitä sieltä tulee. Niin ja samalla saat kuitenkin niitä semmoisia kokemuksia, niin kuin mitä et ole uskaltanut aiemmin tehdä, niin me tekisi semmoisia juttuja. Yksi olisi joku tuommoinen prätkäjuttu, joku voisi olla joku hyppääminen jostain tosi korkealta niin kuin ilman mitään bensinarua sun muuta jonnekin järveen tai mereen, joku tuommoinen, just tuommoinen liitovarjopukujuttu ja kaikkea tämmöistä niinku crazyä, niin kyllä minä niinku semmoisella täyttäisin sen päivän. Ja sitten jos se henki nyt ei sitten siinä lähde, niin no, sitten lähtee sitten, kun se kello lyö. Kelaat, että sä menisit sellaiseksi, tiedätkö, että sä yrität koko ajan päästä hengestä, sä teet kaikki hullut, sä hyppäät bensihypyn tai vaikka lentokoneesta ilman laskuvarjoja, jotenkin sä vaan niin kun meet puiden oksien läpi, sä jarruttaa ja sä laskeudut ihan turvallisesti ja sä oot sille, ei vittu, enkä sä itteni hengeltä, sä otat revolveri, ammut, niin se vaan jumittuu ja sä oot sille, että vittu, että se on niin kuin 24 tuntia se aika ja sä et saa itsesi mitenkään hengiltä ennen sitä. Varmaan se joku tollainen kävisi sitten. Tuommoinen win-win homma, kokemuksia tai sitten henki on lähdössä, niin se lähtisi kuitenkin. Niin... Tuolleen mie sen tekisi. Jani. No kyllä mä tietysti rakkaille ilmoittaa. Janilla on lapset, kato niin. Janilla on lapset, toi on vähän eri juttu kuin meillä. Mutta ei se sitä poissulje, kyllä mä haluaisin kokeilla hiukan huumea, varovasti. Sitten nimenomaan just tämä Viagra-puoli, eli hässi vielä niin paljon kuin ikinä pystyy. Ai niin, että sulle Viagraakaan ei ole ikinä tarvittu vai? No nyt vittuu tästä podcastista. Ei, Renne, tuplamäärä mitä normaalisti. No niin. Eli oli sitten nenätukossa koko päivä. Viisi vetää, niin selkeä ei tunne missään, vittu. Nimenomaan pää punaisena, vittu, ja nokkatukossa, ja kauhean päänsä. Kuolee sydäriin siihen, vittu. Floridalainen kuolema. Floridassahan muuten yleisin kuolinsyy yli 50-vuotiailla miehillä on kokaiini ja Viagran yhteisvaikutuksen aiheuttama sydänkohtaus. No mutta tätä kokainia mä just ajattelinkin, että se voisi olla siihen kylkeen ihan hauska yhdistelmä, mutta ehkä se on liian vaarallinen, tulee lähtö vähän aikaisemmin. Varovainen loppusako. Niin. Joo, niin tietysti läheisten kanssa sit, ja hyvää ruokaa ja rentoutumista. Ja en mä ehkä mitään niin crazy enää tekisi. Siinä on sen verran vähän aikaa, ettei siinä ehdikään mitään kovin ihmeellistä. Mutta ihan silleen niin ehkä tavallaan jälleen tämmöinen vähän absurdi, tämmöinen just, että kumman sä tekisit mieluummin, söisit puheenluettelon vai joisit litran liimaa tyyppinen kysymys, että ei. Jos ihmiselle ilmoitetaan, että sä kuolet vuorokauden päästä, niin
ihmisen mieli, ihminen ei todennäköisesti hyväksyisi sitä. Sä et, niin kuin, jos kuka tahansa teille kerrottaisi, että oikeasti, että sulla on nyt vuorokausi eliaikaa, ei kukaan meistä hyväksyisi sitä. Ei näin voi käydä. Tiedätkö, niin kuin se, että mitä silloin tekisi, todennäköisesti yrittäisi löytää jotain keinoa selvitä siitä. Tai siis niin kuin pidentää sitä elämäänsä, koska elämässä kiinni roikkuminen on kuitenkin ihmisellä aivan vitun luontainen niin kuin vaistomainen toimintatapa, niin se vuorokausi meni siihen sen asian kieltämiseen ja jonkun saatana ihmelääkkeen etsimiseen, ja kunnes sitten kuukahtaisit. Niin kuin. Vähän niin kuin elokuva Crank, kyllä se löysi. Niin, vittu se on kyllä kova. Niin se on vitun kova. Siinä oli myös kaveri, kun ei suostunut kuolemaan. Kyllä, eikä kuollut. Eikä se saatana kuolla. Ei kakkosessakaan vielä. Vanhan vai ykkösen, vaan vanhan ykkösen. Meikäläisen nuo hommathan oli vähän kuin suoraan kuin Crankista. Niin kuin, että se niin kuin kaikki sisältyi jollakin niin tavalla Andrejaniin. Tuli vaan mieleen. Kyllä. Okei, no sitten päästään seuraavaan. Miten haluaisit kuolla? Mä voin vastata tähän eikä, koska mä tiedän tämän jo. Ja mä joudun vähän perustella, koska kaikki ihmiset, jotka kuulee tämän, mitä mä selitän nyt, sanoo, vittu sä Timo, puhut paljon paskaa. Mutta mun mielestä viimeinen kuolema, minkä mä haluaisin, olisi sellainen rauhallisesti jossain sairaalan vuoteella, missä kaikki läheiset on ympärillä ja näin, ja voivottellaan. Mä en halua kuolla sairaalassa. Mä en myöskään halua kuolla rauhallisesti. Mä haluan kuolla jalat jaloillani. Mä haluan jopa tuntea kivun. Mä en halua kitua 15 viimeistä minuuttia, niin kuin tiedätkö, en mä turhaa kipua, mutta mä haluan tunteen, miten ikinä se multa lähtee se henki, että joku luoti osuu tai joku vittu puukonisku tai mikä, niin mä haluan tuntea sen kivun. Se on viimeinen asia, mitä mun keho tulee tuntemaan. Se on ihan sama, onko se sitten kivu vai jotain, mutta mä haluan tuntea tämän kehon jotain ultimaattista tuntemusta niin kuin viimeisen kerran, tai sitten hässimissä, mutta mä haluan jotenkin, niin kuin, että se, ne viimeiset hetken ne sisältää tunnetta mun kehossa, koska sen jälkeen se kehon tunto katoaa, ja sit, mihin ikinä se sielu ja energia siirtyykään, kaikki omat teoriansa siitä, mutta se, mikä tässä kehossa sillä vielä tapahtuu viimeisen hetken, niin mä haluan tuntea sen kivun, ja mä haluaisin, mä oon ajahuoskassa nähnyt ja kokenut erilaisia kuolemia, siihen on monta teoriaa mulle, että mikä se on, mitä ne muistut on, että onko jotain, ihan jotain psykedeellistä harhaa, mitä mä oon kokenut, vai onko ne oikeasti jonkinnäköisen mun vanhan energian edellisiä kuolemia, mä oon nähnyt niin kun, lukuisia sellaisia, ja jokainen niistä kuolemista on päättynyt erittäin kivuliaasti. Yhdessä mut poltettiin hengiltä, muutamassa tuli niinku miakka vatsasta, kärmä jäi jonkun norsun tai mammutin alle jalkoihin, tiiätsä. Ja kaikki tällaisia, ne on ollut tosi kivuliaita kuolemia tavallaan. Ja mulla on jotenkin jäi semmoinen... kivalta toi ajovaska touhu, vittu. Se on terveellistä. Mulla on jäänyt niistä sellainen, että mä en tavallaan pelkää sellaista kivulista kuolemaa. Mä en tietenkään halua kitua, niin kuin sitä nyt ei halua. Mutta se, että jos siinä on hetkellisesti viimeisen minuutin kahden ajan, siinä tulee kuitenkin se paniikki ja se, että okei, nyt se kuolema tulee, niin ei sitten vittu ajattele, että se vittu kun vähän koskee, vaan sä oot siinä niin kuin siirtymävaiheessa, niin mä haluan sen siirtymävaiheessa vielä tuntea jotain suurta mun kehossa, tiettäkö sen. Haluat tuntea jotain suurta sun kehossa. BBC-tyyppinen juttu siihen vielä sitten. Niin, se viimeinen on semmoinen ruumiin. Sitten kun enää tulee kipu, niin tuikkasepa se tuonne vielä. Mutta tälleen mä aina ajattelen, että mä halusin tavallaan päästä sen soturin kuolema tai sellaisen, tiedätkö, että mä en missään nimessä halua kuolla rauhallisesti tai jossain unissani, että kivuttomasti. Se ei ole se, että niin jotkut haluaa. Saisipa mä kuolla rauhassa nukkuen, kuten mun isoisä, eikä kuten kaikki muut ihmiset siinä autossa huutain pelossa. Ainoa semmoinen, niin kuin siis kauhein tapa kuolla on mun mielestä niin kuin ikään kuin hiipua niin kuin muistisairauden kautta, eli just Alzheimer ja niin päin pois, että kun sun, että silloin sä kuolet kaksi kertaa, että ensin sun persoona kuolee ja sit väistämättä sitä myötä sun niin kuin keho kuolee, ja kun tota on niin kuin joutunut näkemään ja itselläkin ymmärtääkseni geneettinen alttius on niin kuin muistisairauksia niin kuin sukurasitteena, niin kyllä se on semmoinen, mikä mua pelottaa. Ei, niin kuin kuolema ei pelota, mutta se, että muuttua semmoiseksi ihmisen varjoksi tai semmoiseksi häilyväksi
ikään kuin unenomaiseksi puolizombiksi, joka välillä niin kuin tulee tajuihinsa ja välillä ei, niin se olisi ihan vitun hirveetä. Et mieluummin sitten vaikka niin kuin sydänkohtaukseen, sydänkohtaukseen vaikka unissaan, niin ettei taju mitään. Tai meteoriitti tippuisi nyt tästä talon tämän päälle ja lyttäisi. Mutta jotenkin tuo muistisairaus on se, mitä mä en ainakaan haluaisi. Kaikki muut tavat niin kuin tavallaan, niin okei, antaa tulla sitten. Niin. Joo, niin, niin kuin, Toni. Joo, no minä voin ottaa tuohon noin niin kuin, sanotaan silleen, että me haluan niin kuin silloin olla niin kuin sinut sen asian kanssa, että niin kuin, kun on kaikki niin kuin tehty ja minun kaiken niin kuin nähnyt, eli toisin sanoen niin kuin vanhana miehenä silloin, että tavallaan että on tullut ajatukset jo, että nyt on kaikki tehty ja nähty, että niin kuin voisi siirtyä niin kuin sille seuraavalle tasolle. Mm. Että niin kuin rupeaa olemaan valmis tässä maailmassa ja on valmis niin kuin päästämään irti. Toni, kun mulla on välillä tuollainen fiilis tällä hetkellä, ja se on itse asiassa vähän pelottavaa mun mielestä. Et mulla on vähän sellainen, että ei vitsi, mä sain kaiken, mitä mä halusin, ja tiedätkö, että... Et se on ollut sinne välissä. No, se on kyllä jäänyt, mutta niin kuin... mut, niin kuin vähän mulla on välillä jopa ekaa kertaa elämässä tullut tuollaisia, kun mulla ei ole sellaisia... Niin kuin, bucket listiä näin jäljellä. Niin, mutta jos tavallaan saavutat tuon nuorena, niin silloinhan tavallaan niin kuin löytää semmoisen, voisi sanoa, että rauhan niin kuin, tavallaan, että sulla ei ole enää kiire minnekään silloin. Mm. Että niin kuin, silloinhan voi nauttia loppuelämästä, mutta niin, kyllä se niin kuin varmaan on se, että näkee, että on kaiken nähnyt ja rupeaa olemaan niin täynnä jo sitä tavallaan sitä elämää, että niin, on valmis niin kuin siirtymään päästämään tosissaan irti. Että se voi olla, että se on sitten hiljalleen nukkuu pois tai sun muuta, mutta siis kivuttomasti totta kai haluan kuolla. Se on vähän päinvastoin kuin Timolla. Että joko sitten nukkuu pois tai hiljalleen vaan sitten siitä hiipuu, mutta haluan kuitenkin sen, että on niinku just mitä taas sanoo niinku Rennekin, että olisi se tietoisuus olisi niinku sinne loppuun asti. Et mä mietin tuota kuolemaa itse asiassa tuossa silloin, kun minulla oli tämä käsileikkaus. Kun nukutettiin, ja siis onhan nyt nukutettu aiemminkin, mutta silloin mietin, että jos niin kuin esimerkiksi kuolema tulee, niin onko se vaan niin kuin silleensä, että samalla tavalla kuin nukutuksessakin, niin yhtäkkiä vaan lamput sammuu ja that's it. Hmm. Ja jos että, siellä jotain on toisella puolella, niin sehän selviää sitten. Niin. Että, niin tota, että onko se sitten samalla tavalla kuin herätkin sitä leikkauksesta, niin kuin että kaikki onkin yhtäkkiä herätty, missä sitä ollaan, niin meneekö se sitten samalla tavalla, että jos sillä toisella puolella on jotakin, että sitten vaan, oh, jaha, täällä ja ollaan. Ja... Herät uudessa muodossa, sitten sillä hei, mä oon elossa, ei, en mä olekaan ihminen, mikä vittu maa, sitten sä menet kattoon, että sä tajutkin, että sä oot sellainen koppakuori, joka pyörittää sellaista paskapalloa, tiedätkö, voi vittu, vähänkö mä sen päälle? Ei se tästä niinku ihmisenkään niinku perusarjesta paljon vittu poikkea paskapalloa. Niin, seuraava pyörä on. Mut siinä on käsi vaan mennä tarpeeksi, koppakuori. On nyt koipiin muutama. Niin ja sitten sanotaan silleen, että siinä paskapallon pyörittämisessä voi olla aika paljon enemmän ideaa kuin monen ihmisen niin kuin tekemisessä elämän aikana. Että en tiedä, jos tässäkin kasvatellaan hauista koko ajan, niin en tiedä saakin, että eroaako se paskapallon pyörittämisestä. Niin kuin, kyllähän se on rakkakin huilaa. Siitä, kun se koppakuori se kuolee, niin se paskapallo sentään jää jäljelle. Mitä tästäkään vitun bullshitista jää, niin kuin mitä me täällä touhuillaan vittu? No Tonilla ei ainakin ihan vittu iso arvo. Bittiavaruuteen saastetta vittu. Hirveä. Ryönää. Kyllä, Toni jättää aika paljon madolle ruokaa. Niin, kyllä. Mutta toivottavasti en jätä, että toivottavasti on silloin semmoinen 8-90 ja semmoinen, että voi sitten vaan niin kuin kertoa niissä jutuissa ja näytellä kuvista, minkälainen joskus oli, mutta niin... 90 sulla ei mitään muuta jäljellä kuin isot olkapäät. Todella niin ihan luuran, mutta järkyttävät olka. Ne ei vieläkään käynyt tippuun niin kokoon. Vieläkin roikkuu kyynärpään kohdalla sitten, saakin niin kuin se liha vähän väsyyn. Vastasiko Jani jo? En ole vastannut. Ehkä pahin tapa olisi tavallaan hiipua pois sillä tavalla, että sun keho ei enää toimisi, mutta sun pää toimii ja sä oot jossain, tiedätkö tyyliin, jossain koneessa. Sun tosiaan sä pystyt ajattelemaan ja eikö pää toimii normaalisti, niin se olisi se kaikkein pahin. Tai sitten just, että niin kuin Rennekin sanoi, että joku Alzheimeri, että kuolet kahteen kertaan, niin kyllähän se nyt siis aivan painajainen.
Ei sun elämällä, eikä sun läheisillä, niin ei ne saa siitä enää mitään irti. Sä et itse saa ja läheiset ei saa, siitä kärsii kaikki. Että se on vaan semmoista kuoleman odottamista. Mm. Että kyllä mä haluaisin, tiedäksä, niin kuin ihan nukkuessaan kuolla pois. Tai sit tyyli, okei, se voi olla aika kivulias, mutta äkillinen sydänkohtaus. Tota sydänkohtaus, joo. Tota mä haluaisin, että mä mieluummin saisin sydänkohtauksen, kun kävelin kauppakassin kanssa, mä oon jaloillani, ja sit tulee, sitten kerkeä sanoa muutama kerran, vitu, sitten lähtee, tiedätkö, mä haluaisin sellaisen, kun mä saan, joo, mutta semmoinen, että mä tunnen sen, mä tiedän sen muuta, mä oon tietoinen siitä siirtymästä, mä sanon, nyt vittu lähtee, voi vitu, moro, ja sit sä lähet. Enkä silleen, että mä nukun ja mä en ole tietoinen siitä lähdöstä. Oletteko muuten ikinä ollut semmoisessa niin tilanteessa elämässä, että olisi ehtinyt, olisi niin kuin tullut semmoinen hetkellinen kuoleman pelko, esimerkiksi mitään tämmöisiä läheltä piti liikenne tai tilanteita tai onnettomuustilanteita tai semmoisia, niin kuin, että olisi... No ajahuoskahan on se, ajahuoskassa se siirtymävaihe siihen toiseen ulottuvuuteen, niin se tuntuu sieltä, että nyt mä kuolen, ei vittu, nyt mä kuolen. Sitten sä et pääse sinne, jos et sä peri. Sitten sun pitää vaan päättää, okei, mä tappelen vasta, okei, mä kuolen. Ja sit sä lähdet tavallaan sinne. Mm. Et ajahuoskana aina, sieltäkin se tuntuu vähän epämiellyttävälle se ajatus. Mutta loppupeleissä on mahtavimpia kokemuksia, mitä mulla ikinä tapahtunut. Se on merkittävin asia. Ja siitä on oppinut tässä paljon. Mutta ajahuoska käytännössä aina tuntuu nimenomaan siltä, että nyt lähtee henki, voi vittu. Mutta sitten kun se on tehnyt muutaman kerran, niin se on paljon helpompaa, kun sä tiedät, että en mä tähän kuole kuitenkaan. Annetaan vaan periksi tuolle ololle. Ja sit se niinku lähtee sinne, että mitä rennompi ja sulavampi saat sen oman kuoleman ja sen egon menettämisen suhteen, koska egohan on se, mikä siinä iskee nimenomaan vastaan. Vittu, ei varmasti kuole, tiedätkö, tappele vastaan, mutta sitten kun sen egon menettää ja annat vaan periksille tuntemukselle ja kuolet käytännössä vaan, niin sitten se on paljon helpompaa niin seuraavankin kerralla. Mutta onko mulla itselläni ollut tosi kuoleman kokemuksia, niin no itse asiassa oli yksi. Pitäisikö mun kertoa ihan totuustarina? Kerrolla, no, jätetään välittämättä, että tästä varmaan mitä ongelmia tuu. Eli on semmoinen, on keurakennuksessa sellaisia aineita, jotka injektoidaan esimerkiksi lihaksiin, ja ne kasvattaa sitä kudosta hetkellisesti. Esikleen. Joo, esikleen, tai sitten esimerkiksi yksi on nolotonil, ja mun mielestä tätä aineita käytetään muun muassa sydänleikkauksia, että se laitetaan sydämeen, se sydän kasvaa, ja niillä on enemmän tilaa operoida sitä. Ja nimenomaan vauvoja pienten lasten sydänleikkauksia. Joo, no mulla oli tietysti, satuin joku tonttu yhtäkin taikoon sellaisen laatikollisen kyseistä ainetta mun asuntoon, ja mä sitä laitoin volyymitreeniin silloin, aina testattiin mun ruotsalaisen valmentajan kanssa, eli laitettiin sitä hetkeksi aikaa, pumpattiin. Ja mä laitoin sitä esimerkiksi käsiin, se auttoi aika paljon itse asiassa. Tai en mä tiedä auttoiko se, mutta mä oon sitä mieltä, että se kehitti. Mulla kasvoi kädet ja kyllä mä kokeilin sitä melkein, no tosi moneen paikkaan, mutta isoihin lihaksiin sitä ei voinut laittaa. Nevertheless, tarina menee näin. Mä riitelen mun ex-vaimon kanssa. Mä tuikkasin, että ojentaja on laittamassa sitä ruutalla. Ja jotain mä riittelen ja mä en katso peilistä ollenkaan, vaan mä niin kuin mun keskittyminen herpaantuu. Ja mä lähdin koko ajan vetämään vahingossa kättä irti sieltä. Ja samaan aikaan, kun se ei ole öljyä, vaan se nestettä, niin mä olin mennyt sitten ihan, että mulla oli näin puoli senttiä neulaa sisällä. Se oli suonessa ja mä tuikkasin sen sisään. Ja siinä meni noin 2 milliä vai milliä, mitä se ikinä olikaan, niin suoraan, vaan katon, otan verta ruiskuun. Ja sitten se kulkeutuma tunnessa se lämpimän aallon menevän, sitten se menee sydämeen, putum, ja sydän pamauttaa sen joka puolelle kehoon, tiedättekö sitä. Ja sitten mä tunsin sen, kun koko kehon tulee sen lämmin alta, putum, niin kuin, mä tajusin heti, se meni ehkä 3-4 sekuntia, mä tajusin heti sillä lailla, että ei vittu. Ja skenaariot, eli ruisku lentää verta joka puolella, neuloja, tiedätkö, siinä pienessä vessassa verta vittu ruisku, ympäri kaakeleita, tiedätkö, luonnollisesti hirveä episodi. Mä huudan vaan muijalle, turpa kiinni, on valmis ottaa ambulanssi, jos mulla lähtee taju. Se on silleen, mitä helvettiä, tulee sinne kattoon. Mä sanon, nyt meni vituiksi, jos mulla lähtee taju, sota ambulanssi. Mä otan samaan aikaan, laitan karri tuolle videopuheluun, laitan, että mitä vittua mä teen, että nyt kävi vituiksi. Ja mä ajattelin, että nyt mä kuolen, ja tää on se skenaario, että mulla lähtee henki ihan muutaman sekunnin päästä. Ja mä ajattelin silloin, että tältäkö se näyttää, kun vanhemmat tai joku tulee, että se kattoo sitä tilannetta. Timo on siellä pienessä vessassa ruiskuen keskellä verta joka puolella. Mä mietin, että voi vittu, tämä näyttää niin, niin paskalta, tiedätkö, että se skenaario näytti tosi pahalle.
Muija itkee, ex-vaimo itkee, se mitä vittu mä teen? Se on 112 siinä valmiina, tiedätkö, mä sanoin, että oota hetki. Mä tunnusteleva oloon, niin sellainen, sit Karliitto vastaa, se vaan sanoo, ei mitään, että se ei haittaa, koska se ei paksu öljy, se ei blokkaa sun, niin kuin mitään, että sitä voi laittaa suoneessa, laitetaan sydämeenkin, että se ei ole vaarallista. Jos olisi ollut steroidiöljy, niin sehän olisi luultavasti kuollut siihen, tai jotain paksu öljy. Mutta se oli sellainen, ei ole mitään. Se mä sanoin, ha! No, eipä siinä, hyvä homma, ja sitten mä laittaa sitä toiseen käteen saman tien. Ex-vaimo itkee, huutaa sen viereen, mitä vittua tapahtunut. Silloin mä mietin hetken aikaa, että nyt lähtee, ja mä mietin silloin vaan sitä, että mun vähän hävetti ajatus siitä, että ei tälleen, kun mä niinku kuolen, ja tältäkö se skenaario näyttää, kun mä oon niinku, Timo kuoli, mitä se kuoli? No, tiedätkö, että se ajatus siitä vähän niinku ehkä hävetti silloin. Mutta joo, tämmöinen tarina mulla. Mulla on itse asiassa kaksi, mitkä tulee mieleen. Toinen on varmaan sieltä, kun oli 20, ja olihan mulla sitä ennen jo 2 vuotta ollut isoja moottoripyöriä, kun sai väliluokan kortin, ja ne oli vaan väliluokan papereissa sitten, ja vaikka täystehoisiahan ne pyörät olikin, mutta sitten mulla oli 1100 ilmaöljyjäähytteinen Street Fighter Kikseri, ja sitten niin kerkesin kehumaan siinä, kun tuossa keskustassa oltiin kahvilla jätkien kanssa prätkillä, että ei mitään ohjausiskunvaimen niitä tarvita. Ja tiedoksi nyt, jos kaikki ei tiedä, että mikä on ohjausiskunvaimen, niin se estää tuommoisen prätkän voplauksen niin sanotusti, että kun se keula lähtee elämään, sen rungon omaa elämää. Niin siitä meni 15 minuuttia ja no sitten tuolla, kun silloin harrastuksena oli tuommoinen vähän ekstremeen tyylillä ajelu noilla katupyörillä, niin mentiin seisten 160 niin eturengas ilmassa ja sitten otettiin eturengas alas ja kattopas vaan, se saakeli vanha kottero lähtikin voplaamaan sinne. Olette nähnyt niitä videoita, kun ne pyörät vatkaa niin kuin jonkun saakeli 100 metriä ennen kuin se lähtee ja lentää kuskiselästä, niin minulle kävi sitten silleen siinä, ja kaveri ajoi perässä, ja se oli silloin kattonut, ei vitti, että nyt tuo jätkä kuoli, ja niin pyörä, niin hirveä kipinä suihku ja älytön meteli, ja hirveä tivoli päällä, kun lensi sitä pyöräselästä, ja pyöri sinne ojan pohjalle, ja älytön öly, niin semmoinen niin kuin paskapilvi nousi sieltä, pölypilvi, ja no, sitten ihmettelin, kun ei niin kuin koske minnekään, ja pysähtyi se tivoli, nousi ylös, että ei vittu, että meikäläinenhan on elossa ja vielä niin kuin jalkeilla. Että niin, eihän saatana, että eihän tässä lähtenytkään henki, että oli ihan varma siinä tivoli aikana, että kohta niin kuin pasahtaa johonkin puuhun pää ja niin se on henki pois. Niin eihän siinä pyyhkäs pölyt olkapäältä ja jos pyörän luokse katselemaan, että mitä sille pyörälle kävi, niin sen jälkeen kaveri sanoo, että kannattaa varmaan katsoa, että sulla on varmaan jalkaan käynyt jotakin kuin vertavalluun, niin kuin lorona sitten asfaltille, ja no siellä oli sitten, oli nahkainen kunnon semmoinen suojien kanssa semmoinen ajotakki päällä, ja, mutta oli sitten vaan farkut jalassa, niin farkuissa ei ollut reikää, mutta saakeli välihousut, mitkä oli alla, niin ne oli sitten niin kuin palannut tuohon sääreen kiinni, että se koko sääri oli aika auki siitä, että sitä sitten sairaalassa vedettiin semmoisella lastalla paskaa pois sitä avohaavasta, ja putsailtiin, niin jätkät kyllä muistutteli sen jälkeen, että kannattaisi varmaan se ohjausiskari ostaa, että voisi olla halpa henkivakuutus sitten. Se oli eka homma, ja tästä toisesta hommasta, tästä ei ole edes ihan älyttömän pitkä aika. En nyt tarkkaan muista, miten pitkä, mutta olisiko ollut niin kuin viime syksyä. Ja minä join tuossa meidän keittiössä niin kuin vettä, ja sitä vettä meni niin kuin väärää henkeä, ja hirveä niin kuin yskän kohtaus, ja sitten se teki jonkun lukon tänne, niin kuin jonnekin tänne nieluun tai jonnekin tuonne vittu henkitorveen, ja sitten minä niin kuin yritin, niin kuin, että vaikka miten niin kuin saa happea, ja minusta tuntui, että ei helvetti, että hengittäminen ei onnistu, minä oikeasti niin kuin pystyn hengittämään. No se ei lähtenyt 10, ei 15, ei 20 sekunnissa pois. Sitten rupesi niin kuin iskemään vähän semmoinen paniikki, että mikä helvetti tässä on, että nytkö niin kuin oikeasti, tältäkö tuntuu tukehtuu. Se yrität täysin voimihaukkoa happea ja mitä ei tapahdu. Et pysty puhumaan. Sitten meidän Elina oli tuossa eteisessä. Sitten minä niinku kävelin äkkiä tälleen sinne eteiseen ja yritin näyttää vaan, että en saa henkeä. Niinku. Sano vaan, Timo. Siis mulla kävi tämä ihan sama juttu. Siis
viikko sitten, varmaan just ennen kuin Robert tuli tai jotain. Mulla oli ihan sama, niin meillä olisi se vieressä, onko kaikki ok? Tälle kuulosti, adrenaliini. Niin kuin mä sanoin, adrenaliinikynä, meillä on juoksi adrenaliinikynä, otta se valmiiksi. Sano heti, jos mä isken, mä sanoin, ota hetki. Ja sit se vaan jossain vaiheessa alkoi tulemaan, tiedätkö sen. Mulla kävi siis ihan sama, joon vettä ja... Niin, Elina sanoi sitten vielä siinä, niin kuin, sanoi, että, he, niin kuin, että me oli mennyt, me oli jo niin kuin ihan valkoinen naamasta. Että sitä oli mennyt varmaan sitten jo 45 sekuntia varmaan. Ja sitä nyt, me oli jo niin kuin vähän toivoton siinä, että ei vittu, että sitten niin kuin mietit, että hyppääkö meidän niin kuin mahalleen niin kuin rintakehän eellä tuohon johonkin. Elina oli jotakin Heimlikin otetta jo ottamassa siinä ja sun muuta, mutta sitten se yhtäkkiä niin kuin... valahti niin kuin, niin ihan saatana hengästyneenä seuraavat 2 minuuttia sinne. Ja sitten sen jälkeen on ollut niin kuin pari kertaa, kun on meinannut vetää sitä väärään niin kuin henkeä sitä juomista, niin sitä on pari kertaa tullut semmoinen kauhuun niin kuin kohtaus, että helvetti, että jos se tulee uudestaan. Se oli niin kuin oikeasti. Itse mulla oli sillä, että mä olin sanonut jotain pähkinöitä siinä. Mä olin sanonut pähkinöitä, ja sitten mä join vettä, ja sitten se meni lukkoon. Ja mä ajattelin heti, että nyt on niin kuin pähkinät luonut mulle sen, että mä oon yhtäkin allergisoitunut pähkinöitä, koska se meni niin kuin niin tukkoa, tiedät sä. Mutta se oli oikeasti vain se vesi, mikä mulla tukki sen silloin. Mutta... Joo, toi, siinä alkaa, kun se hapen saanto ehkä 20% enää, se, niin se pitkittyy se aika. Sitten kun alkaa minuutti olla, niin sä alat olla jo pikkuhiljaa paniikista. Ei vittu, että niin kuin, nyt ei enää hirveästi happea jäljellä. Ja sitten kun se kulutat vielä sitä happea panikoimalla, pyörimällä eestakaisin ja etsimällä, että missä asennossa se niin kuin... oikein on, niin siihen vaan niin kuin tuhlaat sitä aikaa siinä, että sehän vaan vähenee sitä toista päästä, että milloin se niin kuin valot sammuu. Joo. Niin. Kauheeta olisi kuolla. Oliko sulla vielä tarina tuohon? Tämä oli se sama. Oliko Janilla jotain tuollaista? Joo, aika pian kun mä sain kortin, niin mulla oli semmoinen vanha Aamalli Askona, ja otin sitten aurinkoa vähän reippaammin, ja mulla tuli auringonpistos. Auton ratissa ajoin ja tosiaan, ja mulla ihan vintti pimeni ja tuommoisessa kurvissa, niin poliisi arvioisi noin 70 suoraan ojaa ja puhelintolppa. Ja se tolppa roikkuu siellä lankojen varassa, löi sähkö. Aha. Ja mulla oli kauhean vekki tuossa ottaa se vertavalu silmiin, ja se oli vähän huonosti rakennettu, se on vähän rakennettu auto, niin siinä oli lähtenyt vielä toi turvavyö kiinnityksistä, että mulla naama osunut rattiin, ja se oli aikamoinen soppa. Ja mä muistan sen, no siinä olisi voinut henki lähteä, että jos se auto olisi jotenkin pyörähtänyt tai jotain muuta, mutta se meni suoraan sen tolppaan ja et tavallaan on jo onnettomuudessa. Mutta mä olin kuulemma noussut autosta vaan, siinä oli heti ollut talon vieressä, niin mä olin noussut autosta vaan ja ruvunut heti katsoa, että pystyisi sitä korjaamaan. Vaikka se oli kokonaan vieressä. Mutta semmoinen ehkä mulla on ollut ehkä semmoinen lähiten. Tai missä olisi voinut käydä paljon huomattavasti niin kuin pahemminkin. Seuraava kysymys. Haluaisitko, että sinut muistetaan, mutta vihattuna, vai kokonaan unholassa? No, mulla on ihan sama. Mulla ei ole mitään vitun väliä, miten mut muistetaan sitten, kun mä oon kuollut. Koska mä oon kuollut. Kun mä oon miettinyt tässä, kun teillä on lapsi, no mut ajattelin, Jani, niin, että sä voi sanoa näin. Haluisit sä mukaan, tai okay, ehkä lapsi on vaikea liittää tähän, koska ne ei ikinä suotu unohtamaan, mutta niin. Mä katson tässä mietin sitä, että kun mä kuolen, niin haluanko mä, että musta jää jotain tänne jäljelle, niin kuin joku legacy tai jotain, tiedätkö, joku, okei, mulla on mun some, mutta vittu sen, että some ei se mitään väliä, tiedätkö, on hauskat videot siellä, täällä jotain, jotka ehkä saa hetken aikaa katsoa vielä mun lähdettyä, mutta haluaisinko mä jättää, kun mulla ei lapsia jää tänne, tai ei mulla jää, mitä mä jätän tavallaan. Niin, mitä se on, kun se on legacy, mitä väliä, kun sä oot kuollut, sä et oo täällä. Who gives a niin, fuck? Mutta voiko se olla jonkinnäköinen, jollekin se voi olla elämän tarkoitus, että sä jätät jonkinnäköisen. Esimerkiksi nyt, jos otan nyt mulle tosi iso juttu, mutta niin kuin esimerkiksi Dorian Yates, niin kyllä sillä vittu, niin kuin, se on se äijä historiassa, tai, niin kuin, että, tai sitten sä oot vaikka jonkun yrityksen tai joku foundationin perustaja, joka on saanut jotain hyvää aikaiseksi tälle planeetalle. Tietenkin siinä on niin kuin, positiivinen muisto, mutta sitten taas negatiivinen muisto, niin... Niin.
En mä tiedä. Niin kuin kuolee, niin kuin vittu, joka sekunti kuolee miljoona ihmistä, jotka on elänyt elämänsä sitä varten, että heidät muistettaisiin, ja me ei tiedetä niistä vaikka niin kuin hevon vittua. Niin mitä väliä, miksi sä eläisit vittu elämänsä jotain semmoista varten? Totta kai sun pitää niin kuin elää elämänsä niin kuin asiat, ja kohtelet ihmisiä, että ihmiset ajattelee susta hyvää, kun sä elät. Mutta se, että mitä sun päätellään sun kuoleman jälkeen, ja että sä panostaisit, niin kuin mun mielestä se on, ja se kuitenkin ajaa vitun moniin ihmisiin, koska ihmiset on vitun itsekkäitä ja haluaa niin kuin kokee, että he ovat niin kuin aivan vitun poikkeuksellisen tärkeitä ja että heidät pitäisi muistaa sen jälkeen, kun he ovat täältä poistuneet. Mutta se on ihan sama, että minkä takia sä eläisit elämääsi hyvin sen takia, että sä ehkä pääset taivaaseen. Kannattaisiko sun elää elämääsi hyvin sen takia, että sulla on hyvä olla tässä vittu nyt? Niin tuommoinen, me ollaan Teemun kanssa itse asiassa tuossa Oy:ssä kyllä vitusti väännetty just tästä niin kuin perinnöstä ja legasista ja mitä jätä tänne, koska Teemuhan taas just ajaa vahvasti semmoinen ajatus siitä, että hän haluaa, että hänen hautajaisessaan pidetään kivoja puheita hänestä. Vittu, haluan nimettömän haudan jonnekin vittu metsään. Eikä silleen niin kuin itse ajattelee silleen, että ehkä pääasia on se, että ne niin kuin rakkaimmat tai lähimmät ihmiset, niille jää lämmin kuva. Se on vaihtoehto ne ei ole. Se olisi niin kuin aina. Ei sua muista ollenkaan tai sitten muista susta. Niin kuin, no Toni oli vähän itsekäs kehorakentaja ja se on nyt ellistä omaa elämässä vähän tolleen. Että no, saattaa vaikka tämä on nyt se negatiivinen. Ei sillä ole, niin kuin, en mä tee sitä muiden takia, niin ei sillä ole mulle mitään väliä. Väliä kyllä niin kuin oikeastaan, oikeastaan silloin, että niin tota, sanotaan tälle, että saisi ainakin levätä rauhassa, että ei, ehkä mieluummin ei semmoista hyppeä kuin että sitten olisi semmoinen niin kuin, että olisi semmoinen ylijalustalle nostaminen sitten, että semmoisesta ei oikein kuitenkaan loppuunsa tykkää. Että semmoinen, jos niin kuin, tavallaan, että jos minulle tulee niin kuin, esimerkiksi, niin kuin, jos minua niin kuin, ihan yli kehutaan ja nostetaan ja ihan älyttömästi, niin kuin, että se on semmoista ylihypetystä ja kehua, niin minulle tulee ehkä enemmänkin jopa vaivaantunut olo siitä. Että niin, tuota, niin voisi olla sitten, niin kuin haluaisiko niin tapahtuva välttämättä myöskään silloin, kun minä olen hengissä. Niin ehkä en. Joo. Että kyllä semmoinen ihan niin kuin, samanlainen kuolevainen kuin kaikki muutkin, niin ihan samalla linjalla voi rivimiehenä sitten lähteä. Mitäs Jani? En mä osaa sanoa. Mulla on oikeasti lopuksi aika sama. Aika sama. Periaatteessa sen pitäisi aika sama olla, että se itse on näkemässä sitä. Niin, kuin. Niin, just niin. Sitä mä just ajattelen, että ei se, niin kuin, ei se tuo mitään, ei se anna mitään. Se on, niin kuin. Mitä se olalle taputtelu niin kuin haudan takaa? Niin. mitä se hyödyttää? Mitä jos sä ootkin täällä? Mitä jos sä ootkin täällä, sä kuolet? Ja sun henki sääkin täällä vaikka kummitukseksi. Ja sä näet kaikkea. Ja sit niinku, ja sä ootkin paikan päällä näkemässä ja kuulemassa ne kaiken. Ihmisten vihreistä. Ei hetkauta. Ota sen riskin. Ota. Hei, pitäisikö mennä kieltä sitä kohta kiinni? Mulla tulee tänne yksi daami kohta noin, niin mä en halua menetä. Monta minuuttia meillä on? Menetä, no siis. Siis siinähän ei tietenkään monta minuuttia mene, kun se tulee sisään, niin se on 5 minuuttia suihkua, että voidaan pitää pyörimässäkin. No ei vaan, vitsi. Mulla on 2 kysymystä. Okei, no panna pari kysymyksiä vielä. Okei. Nopeat vastaukset. Saat suurimman fantasian toteen, mutta kuolet 25-vuotiaana. Eli sun suuri, kaikki elämän tavoitteet, saat sen, niin kuin mitä sä ikinä haluaisit saavuttaa. Vai elätkö 75-vuotiaaksi? Mutta elät saavuttamattoman elämän. Sä et ikinä pääse mihinkään sellaiseen työhön, mihin sä olisit halunnut mennä, tai sä saat pitkät elämän, sä elät sellaisen niin oravan. Kuolen 25-vuotiaana. Mä valitsen, kyllä. Kuolen 25-vuotiaana. Any day. Sama. Sama, 25. Koska vaikka en olekaan kunnianhimoinen ihminen, en ole kunnianhimoinen ihminen, mutta myöskään niin kuin, en haluaisi elää niin kuin elämää, joka ei ole nautintoa, niin mieluummin elän 25-vuotiaana, 25-vuotias täysiä. Kun. Kyllä mä sanon nautinto, mutta semmoisen ihan perus elämä, tiedätkö, sellaisen. Pak perus. 25. Toni. Kyllä minä otan se 75.
sanotaan sille, että onhan helvetin monta kehonrakentajaakin, ketkä tavoittelee vaan sitä älytöntä kultaa sun muuta, eikä ne ikinä saa sitä, mutta on kuitenkin saanut reenat. Niin tota, otetaan se 7-5. No, mikä siellä, no, mitä siellä sanoo? Hei, enemmän hetkiä läheistämään. Häh? Mä otan sen 2-5 any day. En mä halua elää 75 vuotta, ettei ole tapahdu mitään. Mä en todennäköisesti muutenkaan 75-vuotiaaksi. Mä ajattelen sen, että kyllä, vaikka ei mitään tapahtunut, tai niin kuin, että ja sä oot vanha ihminen, niin vanhoilla ihmisilläkin on nyt hyviä hetkiä. Ne ajattelevat, että illalla meillä on kahvi, iltapäivä kahvit ja pullat, tiedätkö sä, pullakahvit. Sekin on niin kuin kiva tunne. Että sekin voi olla niin, kuin, niin esimerkiksi, että sä voit elää se pitkän elämän ja silti saada jotain nautintoa, mutta silti ei. Mä oon se, joka haluaa kokea. Mun on pakko kokea kaikki kerran, tiedätkö sä, ja mä en pysty mennä kuoleman vuotelle ajatellen, mitä jos kumpa olisi joskus tehnyt. Okei, sitten viimeinen kysymys. Tämä meidottiin YouTube-puolelta itse asiassa äsken aloitusta. Oudoin paikka, jossa olet harrastanut seksiä. Mä voin kertoa yhden nopean tarinan tähän. Mä oon kyllä tosi oudossa paikassa, niin kuin julkisesti, tiedätkö, puistoissa. Ja kyllä noita paikkoja on, tiedätkö, missä on niin kuin vedellyt. Vähän niin kuin, mutta ehkä oudon juttu on, tämä tapahtui joskus, mä olin tosi nuori, tiedätkö, parikymppinen, monta elämää sitten. Ja tota, tämä oli vittu tyhmä juttu, mutta mä ajelen daamin kanssa autolla ja daami sitten yhtäkkiä sanoo, että hei, pitäisikö alkaa nussia. Tiedätkö, että mä siinä vaiheessa ihan ekaksi niin kuin ajan tienposkeen saman tien, ihan sama missä se on. Mä olisin, okei, tienposkeen. Ja mä ajoin käytännössä yhden äijän kotipihalle. Se oli kesäpäivä. Ja mä ajoin sen kotipihalle, tiedätkö, niin kuin, melkein. Se on melkein se postilaatikon eteen, tiedätkö. Et se oli yleistä tietä, mutta kuitenkin se äijän piha oli siinä ihan vieressä. Ja se äijä, joka kämpän eteen mä ajoin vaan nopeasti siihen, se oli maalaamassa sen taloa. Ja kuuma kesäpäivä, mä laitoin musiikin pauhaamaan ja ilmastonin päälle, ja väliin piti avalla ikkuna, tietysti kun meni huuru ja näin. Ja se näki nyt selvästi, kun siellä on naisen jalan ikkunasta ulos, että se auto heiluu, tietysti, ja tälleen. Niin kyllä se tajusi heti, että mikä se meininki on. Ja me oltiin ihan silleen, että vittu, ihan sama, ei jaksa peitellä. Ja me tultiin ulos autostakin alasti, ja sitten siellä konepelin päällä tuli, puettiin vaatteita, pussaat ja tälleen. Ja se muijakin kysyi multa silleen, että eikö sua yhtään häiritse, että toi äijä niin se on niin taas 2 metrin päässä. Mä ajattelinkin nuoren poikana paukuttanut henkselle, että vittu, mulla on ihan pitu sama, mitä se ajattelee. Vittu, mä en tule ikinä enää näkemään tätä ihmistä, ihan pitu sama. Oh shit. No eipä siihen sitten, lähdetään. Saatiin puettua päälle ja akku loppui autosta. Mä sanoin, voi vittu, sit mä menen hattu nouressa sen. Se pihalla sen. Tota noin, arvon herra, tota, mulla ei ole loppu. Voisitko sä millään auttaa? Ja muijakin on siinä niin kuin se, ihan niin kuin häpeä sitten siinä. Ja sit mä muistan, se häijä vaan rupesi nauraa. Ohoho, eipä mitään, noita sattuu nuorena. Kyllä minäkin muistan, eipä mitään. Minäpä haan tästä autosta teille virta. Ja se meni ihan hyvin, mutta se oli vähän nolotilanne kyllä. Rennellä tuli just sopivasti. Ottaaks Toni Kopi? Vieraita. Joo, oudon paikka, Renno. No kerran yhdessä podcastin aikana yksi muu jäätti. Tuo olisi kova. Pitäisikö Renne sammuttaa tuo oma tuo kone tuosta? Niin joo, kerran. Renne voi laittaa mikrofoni. Haluatko Renne laittaa mikrofoni ja kameran kiinni? Ei, tota noin, niin mä voin kertoa nopeasti, siis tota, on just näitä, niin kuin sanoit, että ulkona on harrastettu ja erinäisissä Linnanmäen vittu käärmetalon vessassa samalla kuin mulla on jalkapaketissa, mutta ehkä erikoisin on ollut se, että multa on tuttu suihin liikkuvassa autossa, siis autossa, jota itse ajoin samalla. Niin se on niin kuin erikoisin seksipaikka. No tuo on varmaan ja siitä se auto itse asiassa vähän viirautui. Auto viirautui sitten vähän tuohon keskikaiteeseen. Onneksi ei tullut mitään purasureaktioa. Ja sitten tämä juttu taas osittain päätyy. No joo, anyway. Mutta joo. Mutta hei, sopiks mä tuota, noin, niin suljen tuosta itseni, koska tuolla nyt kahden joo, koiran kohtaaminen. Laitetaan mikki ja kamera kiinni vaan. Joo, joo, en sulje itseni. Mutta ei, palataan yes. Next time, bros. Thanks, ensi viikolla. En mä tiedä, kyllä tuo varmaan niinku tuossa on varmaan aika sama linja kuin tuo Rennen tarina, niin se voi olla niin tota aika lähellä tota omaakin kokemusta, että niin tota
ellei sitten tulla etelässä jollakin terassilla, jossa aurinkotuolissa lasketaan, että niin semmoinen voi olla, mutta se on aika yksityinen terassi kuitenkin loppuunsa, että ei sinne ehkä kovin montaa ihmistä nähnyt, mutta kyllä tuo auto, se on kyllä aika legendaarinen homma tuo, mutta se on varmaan kanssa oma juttu. Siarilla. Joo, just nimenomaan ollut avoauto joskus, niin siinä suihiotto tietysti, sehän nyt on äijintä, mitä voi saada. Oh. Ja sitten Helsingin siellä satamassa on semmoinen maailmanpyörä, niin mä olen sielläkin saanut suikkari. Merkin. Se oli jo aika rohkea, koska siellä oli muitakin. Ei oltu, niinku, ei oltu tyhjässä maailmanpyörässä. Mulla oli joskus puistossa, mä olin tosi nuori, siis 19-vuotias tyyliin. Ja se oli tyyli juhannusta jotain, tietääks ne. Ja oli niinku 3-2 yöllä puistossa. Mä ajattelin, ei tässä ketään varmastikaan tule. Tässä nurmikkoalue sitten touhuilin. Ja sitten siinä tulee kaksi tosi vanhaa mummoa. Ja ne kävelee myös huomattu, ennen kuin ne oli tosi lähellä. Eipä siellä nyt enää sitten voi niin turhaa sitten keskeyttääkään enää mitään. Siitä vaan jatkettiin sitä touhulua ja ajateltiin vaan ihan niin kuin nyt vaan olla omassa kuplassa. Ja ne mummut käveli siihen ja ne alkoi oikeasti niin kuin kommentoimaan siinä vähän. Että no jopas on katoahan, kun kyllä noin nuoret aina jaksaa. Ne jäi siihen niin kuin, vähän niin kuin kattelee ja keskustelee siihen. Se oli vähän sellainen outilakka, mutta 70-vuotiaisiin tyyliin menee sellaisen niin kuin kävely laitteella, että ne on tosi vanhoja, niin ne jää siihen kommentoimaan hetkeksi aikaa, että en mä tiedä, onnistuiko ne hommat ja siinä loppupeleissä, mutta se oli taas yksi juttu, mikä tuli. Ja en mä tiedä, mikä siinä kepaa. Ne on niin varmaan. En mä tiedä, mikä siinä kepaa pitää aina oudossa paikassa sanota tuolla. Jännityksen kaipu. Niin kai, se on. Itse asiassa kyllä se toimii mun mielestä. Varsinkin vähän niin kuin, eikö me puhuttukin jossain podcastissa, joku kysyi, mitä 8 vuoden jälkeen voi saada jotain niin kuin kipinää takaisin tuohon puoleen. Niin yksi oli, että extempore vaan jossain tosi, että se kyllä varmasti toimii ja tuo sellaista nuoruuden villitysfiilistä siihen. No, viimeiset 2 vuotta aina omassa makuuhuoneessa itse alla makaan. On tosi paljon jaksanut tsempata tuohon. Mitä puhuttiin Tonin kanssa tässä just se, että kun ei me läskit keuraketa tai painot keuraketa, niin ei me voida, kun meidän loppuu kunto ja tuntuu, että vittu mennään sydänsolmuun, saatana, kun alkaa liikaa tuohon. Se on koko rajoittaa, siinä jää monta asentoa pois. Kyllä, kyllä. Mutta meillä on kanssa taas sitten voima, pystytään käyttämään käsiä sitten, tiedätkö, että ei tarvitse käyttää lantio sen liikuttamiseen, voi vaattaa käsillä ja runkyttää sitä. Tämä on helvetisti käydellä kädellä. Oliko meillä kysymykset siinä? Se oli kysymykset siinä, me saatiin ehkä 1,5 tuntia aikaiseksi tässä. Hei, arvon yleisö, muistakaa pistää meidän jäsenet seurantaa, eli Toni, Renne, Jani, laittakaa IG:t seurantaa. Käykää tsekkaa Buildin vaatteita, description boxista löytyy. Spotifyhin oleva soittolista löytyy description boxista. Ja jos on jotain kysymyksiä seuraava jaksoon, laittakaa tuonne YouTuben kommenttikenttään ja vastaillaan niihin sitten heti ensi viikolla. Kiitokset ja näkemiin. Kiitoksia. Kiitos.